oikein hyvää iltaa täältä tiedekulmasta. Täällä ollaan valmiina aloittamaan pormestari Tentti. Tervetuloa kuulolle. Illan ideahan on tämä. Yliopistolla kun ollaan, niin keskustelun agendan asettavat tutkijat. He kertovat meille, mistä asioista kaupunkipolitiikassa pitäisi ja voisi puhua. Eli me kuullaan tämän illan aikana kolmea tutkijaa ja te, poliitikot, pääsette kommentoimaan kunkin ajatuksia ja havaintoja. Minun nimeni on Reetta Räty ja luotsaan tätä keskustelua. Tervetuloa Tiedekulmaan, Helsingin viiden suurimman puolueen pormestariehdokkaat. Nasima Razmyar, SDP. Oikein hyvää iltaa. Jussi Halla-aho, perussuomalaiset. Hyvää iltaa, kiitoksia. Juhanna Vartiainen ja kokoomus. Hei. Paavo Arhinmäki, Vasemmistoliitto. Hyvää päivää. Anni Sinnemäki, Vihreät. Tervehdys kaikille. Mukavaa, että olette täällä. Meillä on tänään kolme teemaa. Eli me puhutaan asumisesta, me puhutaan kouluista ja sitten me puhutaan osaamisen ja tutkimuksen roolista Helsingin elinvoimalle. Eli palataan niin kuin yliopistokysymyksiin. Ja mehän aloitetaan asumisesta ja kaupunkilaisten lähiympäristöistä. Tutkijan puheenvuoron asumisen laadusta pitää professori Mari Vaattovaara. Moni sanoo, että Helsinki on ihana kaupunki, mutta kysymys kuuluu, kenelle ja missä näin on? Mari, ole hyvä. Lämmin kiitos. Tulla paikan päälle esittämään ensimmäinen näkökulma pormestari ehdokkaille ja se perustuu tätä tilaisuutta varten. Hain painosta meidän uuden uurituoneen kirjan kaupunkipolitiikassa, jota yhdessä kollegoiden kanssa olemme puolentoista vuoden ajan tehneet, kulkeneet muun muassa ympäri Helsinkiä ja analysoineet kaupunkikehityksen tilaa. Ja yhtenä tulemana tästä työstä me esitämme, että valtio maksaa tälläkin hetkellä asumistukia kansallisesti enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Ja silti nähdäkseni olemme yhä eriarvoisempia asumisen ja lähiympäristön laadun edessä. Pienenevä asuntokanta ja sijoittajavetoinen vuokra-asuntojen tuotanto synnyttävät asumisen osalta heikkenevää laatua ja uudenlaista eriytymistä. Ja myös Helsingin valinta rakentaa kallista kerrostaloja kalliille paikoille näyttää lopputuleman arvioinnin kautta tuottavan ahtautta ja yksipuolisen rakennetun ympäristön. Ja se kysymys, jonka tältä pohjalta teille esittäisin, on näiden yksittäisten uusien rakennuskohteiden, jota ollaan runsaasti kierretty katsomassa ja analysoimassa näkökulmasta, että kun lähtökohtaisesti asuinalueiden moninaisuus on aina ollut Helsingin keskeisin kenties vahvuus, niin mikä tai missä menee tällä hetkellä minimi asumisen koon ja lähiympäristön laadun osalta? Pitäisikö sellaista asettaa, jos niin minkälaisiin kriteereihin, minkälaisiin laadullisiin ominaisuuksiin minimi asumisessa ja lähiympäristön laadussa tulisi liittyä? Kiitos. Kiitos Mari Vaattovaara. Tällainen kysymys. Anni Sinnemäki, miten kommentoit? Kiitos paljon. Ajattelen, että Helsinki vuosikymmeniä toimi sillä tavalla, että me rakennettiin aika niukasti suhteessa siihen, että ketkä itse asiassa olisivat halunneet asua Helsingissä. Käytännössä me toimittiin niin, että ihmiset joutuivat aika usein muuttamaan pois kaupungistaan, koska meillä ei yksinkertaisesti ollut sitä tilaa asua täällä Helsingissä, ei ollut niitä asuntoja, joihin itsenäistyvät nuoret olisi voinut muuttaa, ei ollut niitä asuntoja, joihin perheet olisi voinut muuttaa silloin, kun perhe kasvaa isommaksi.
eikä ollut niitä asuntoja, joihin ihmiset olisi voinut muuttaa silloin, kun he tulevat opiskelemaan tänne, vaikkapa Helsingin yliopistoon tai Metropolian ammattikorkeakouluun. Ja se tosi iso asia ja iso käänne, mitä me ollaan tehty viimeisten vuosien aikana valtuuston yhteisillä päätöksillä ja niiden toteuttamisella, on se, että yhä useammalla ihmisellä on ollut mahdollisuus valita kotikaupungikseen Helsinki. Ja mun mielestä tämä on hieno ja totta kai niin kuin vahvasti tasa-arvoa lisäävä mahdollisuus, tasa-arvoa lisäävä teko, että kenenkään hän ei ole pakko valita Helsinkiä. Sellaista pakkoa ei ole, koska halvemmalta löytää asumista aina jostain muualta. Mutta ne, jotka haluavat valita Helsingin, sen hyvät joukkoliikenneyhteydet, sen upean lähiluonnon, kaikki ne palvelut, joita täällä on, niin yhä useammalla on ollut se mahdollisuus valita. Ja se on mun mielestä sellainen linja, jota pitää jatkaa. Mutta ostatko tämän kritiikin siitä, että on ahdasta ja heikkenevää laatua ja yksipuolisuutta, eriytymistä? No, Helsingin linjauksista, toisin kuin oikeastaan melkein missään muualla Suomessa, missään kaupungeissa, niin mehän linjataan laadusta tosi voimakkaasti ja ollaan saatu siitä aika paljon myös kritiikkiä toimijoilta. Et me ollaan linjattu se, että perheasuntoja on pakko rakentaa ja niitä koko ajan rakennetaan. Eli meillä ei voi tehdä sellaisia taloja, joita tehdään vaikka naapurikaupungeissa, jotka on täynnä yksiöitä, vaan että meillä aina kaikki talot on sellaisia, että sinne syntyy myös perheasuntoja. Toisin kuin monissa muissa kaupungeissa, me ei olla sallittu poikkeuslupia tai sellaisia mahdollisuuksia, että alle säädösten minimin voisi tehdä asunnon koon. Eli että meillä ollaan pidetty tiukasti kiinni siitä, että lainsäädäntö määrittelee sen. Ja sitten ollaan tietenkin työskennelty paljon laadun eteen, että olin esimerkiksi ylpeä siitä, kun Safa palkitsi Helsingin kaupungin kehittyvä kerrostalo-ohjelman, jonka puitteissa on kehitetty uusia asumisen ratkaisuja, muuntojoustavuutta, säilytystilaa, energiatehokkuutta, uusiutuvan energian käyttöä, uudenlaisia materiaaleja, esimerkiksi sitä, että tehdään modernia painovoimasta ilmanvaihtoa. Eli myös laatua mietitään koko ajan Helsingissä kaavoituksessa paljon. Ja sitten ehkä sanon ihan viimeiseksi sen, että meillähän on tärkeää, että kaikkialta on lyhyt matka luontoon, joko metsään tai merelle, ja Helsinkiin ei synny ainuttakaan sellaista asuinaluetta tai asuntoa, josta ei olisi lyhyt matka lähiluontoon. Kiitos. Tehdään niin, että otetaan kaikilta kommenttikierros nimenomaan professori Vaattovaaran kysymykseen, ja sitten Mari voit myös kommentoida. Paavo Arhimäki, ole hyvä. Helsingissä on vuosikymmeniä harjoitettu sosiaalisen sekoittamisen politiikkaa asuntopolitiikassa, ja se on mahdollistanut sen, että Helsinki on vastaaviin maan kokoisiin vastaavanlaisiin kaupunkeihin verrattuna, niin meillä on hyvin vähän segregaatiota. Ja se on johtanut myös siihen, että kun meillä on myös lähikouluperiaate, niin samoilla luokilla, samoissa kouluissa on ollut hyvin erilaisista taustoista lapsia ja nuoria. Et se on myös vahvistava elementti koko yhteiskunnassa, että pienestä pitäen tunnetaan erilaisia ihmisiä. Mä näen, että meidän ongelma on ollut viime aikoina se, että meillä on asunto-ohjelmissa määritelty se, että minkä verran pitää rakentaa säänneltyä omakustainen vuokra-asuntotuotantoa, minkä verran pitää rakentaa välimuotoa ja minkä verran kovaa rahaa. Niin tämä kova raha on ottanut paljon, paljon isomman roolin kuin tämä niin kuin säännelty ja puolivälimallit. Ja se on johtanut eriytymiseen, että meillä ei synny ihan samalla lailla sellaisia alueita, joissa niin kuin aika tasaisesti on näitä kaikkia. Se on niin kuin siinä me ei olla onnistuttu, ja siinä meidän pitää olla paljon parempia jatkossa. No toinen musta niin kuin hyvä huomio on se, että tavallaan Itä-Helsinkiin rakennetaan, ja jos sijoittajavetoisesti annetaan vaan rakentaa, niin rakennetaan mahdollisimman pientä, mahdollisimman tehokasta. Esimerkiksi talojen niin kuin runkoleveys on niin kuin suurempi, jolloin ne on halvempia ehkä rakentaa, mutta ne ei ole yhtä viihtyisiä, valoisia, vaan sen vuoksi meillä pitää olla aika tiukkoja säädöksiä. Tässä Helsinki on saanut paljon kritiikkiä, mutta mun mielestä
meidän vastaus ja kritiikki on ihan oikea, että se on, me rakennetaan vuosikymmeniksi eteenpäin. Meillä pitää olla säännöksiä ja sääntelyä siitä, että mitä me rakennetaan, tehdään viihtyisiä asuntoja. Ja meidän pitää rakentaa, jotta täällä on varaa asua, jotta meidän asumisen hinta, asu sitten omistuksessa tai vuokralla, ei nouse kohtuuttomasti, niin enemmän omakustanneperiaatteella niin omistusasumista kuin vuokra-asumista ja sekoittaa näitä. Ja se, mikä on ihan oleellista, niin on se, että kaikilla asuinalueilla pitää olla lyhyt matka luontoon. Se, mistä Helsinki tunnetaan edelleen, on tämä vehreys. Tämä, että me päästään, me rakastetaan meidän lähimetsiä, meidän lähikallioita, merenrantoja, että joka paikasta on sinne lyhyt matka, ja toisaalta, että kaikilla asuinalueilla palvelut pelaa, että meillä on se hyvä peruskoulu, meillä on se hyvä lähiliikuntapaikka, meillä on hyvät joukkoliikenneyhteydet, niin tästä se rakentuu. Et mun mielestä tämä huomio, mitä professori Vaattovaara nosti esille, ja tuossa joku kuva vilahti ilman rillejä, en kunnolla nähnyt sitä, mutta saattoi olla tuolta Herttoniemen teollisuusalueen uusista rakennuksista, ja kun niitä omasta kotiikkunasta katsoin ennen kuin Kruununvuoren rantaan muutin, niin tavallaan kyllä me tehdään nyt myös aika semmoista niin kuin ulospäin, niin ei niin viihtyisää ja ilosta ja värikästä monissa paikoissa, että siihen pitää panostaa myös enemmän. Ja kuva taisi olla Herttoniemestä, eikö niin? Yes. Sulla oli Mari tuossa hupaisa ilmaisu pienenevä asuntokanta. Asuntokantahan ei tietysti pienene, vaan se kasvaa onneksi Helsingissä nopeasti, mutta se varmaan tarkoitat sitä, että rakennetaan pieniä asuntoja myös. Musta oikea kysymys tähän, että oikea vastaus siihen kysymykseen, millaista rakennetaan ja missä on minimit, niin on tietysti se, että millaisissa asunnoissa ihmiset haluaa asua. Ja silloin täytyyhän sen kysynnän saada antaa siihen vaikuttaa. Me on tästä professori Vaattovaaran kanssa väiteltykin, kun mä tiedän, Mari, että sulla on sellaisia ideoita, että sä mielestäsi tiedät, että pitäisi olla enemmän isoja asuntoja, jos mä muistan oikein, ja ei pitäisi rakentaa pieniä asuntoja, mutta mä ajattelen, että sen kysynnän tietysti pitää ohjata ja sen, missä ihmiset haluaa asua. Eli ihan niin kuin tässä on sanottukin, niin, että rakennetaan paljon ja rakennetaan monipuolisesti, ja että on vaihtelua, että jollekulle on lähiluonto tärkeämpää kuin toiselle, ja jollekulle on tila tärkeämpää kuin toiselle, ja jollekulle huonekorkeus, mutta jos rakennetaan monipuolisesti, niin silloin luulisi sieltä kuitenkin löytyvän sitten kaikille jotain, että täytyyhän tässä nyt ottaa huomioon se, mitä ihmiset haluaa. Ja, mutta kuitenkin musta Helsingissä on todella menty parempaan suuntaan, siis ainahan ollaan rajallisten resurssien maailmassa, Helsinkiin on paljon enemmän halukkaita tulijoita kuin mitä asuntoja on ja valmistuu, se näkyy hinnoissa, mutta sitähän tällainen rakennemuutos aina on, että kun itse muutettiin Kontulaan vuonna 1965 muistaakseni, niin ne oli nopeasti kyhättyjä elementtitaloja, joita silloinen taloustilanne edellytti. Mutta kun eri puolilla Helsinkiä kulkee ja katsoo näitä uusia alueita Kalasatamassa tai Ruoholahdessa, niin kyllähän aika niin kuin hyvään suuntaan on kuitenkin mennyt ja on kun monipuolisia, kivan näköisiä ratkaisuja. Välillä ajattelee, että oltaisiin voitu vielä vähän enemmän satsata kaikenlaista niin kuin kekseliästä ja kaunista, jota näkee muissa Euroopan ja Pohjoismaiden keskisuurissa kaupungeissa, mutta kyllähän tämä on mennyt hyvään suuntaan ja ympäristöjen suunnittelu on mennyt hyvään suuntaan. Että, en mä osaa tähän sen viisaampaa sanoa kuin, että kysyntä ohjatkoon ja ei tämä nyt niin huonolta näytä. Kiitos. Jussi Halla-aho. Kiitoksia. Tässä oli useita erilaisia väitteitä, joista kaikista voisi lähteä liikkeelle, mutta jos aloitan tästä nyt ruudulla näkyvästä, että asuinalueiden moninaisuus on Helsingissä keskeinen vahvuus. Luulen kuitenkin, että ihmisillä on aika lailla universaali tendenssi omaan sosiaaliluokkaan tai muihin viiteryhmiin liittymättä hakeutua itsensä näköiseen ympäristöön. Koska varsinkin mitä enemmän ihmisellä on niin sanotusti omaa elämää, eli perhe, hän haluaa keskittyä siihen omaan elämäänsä, niin sitä vähemmän hän haluaa käyttää aikaansa ja energiaansa elinympäristönsä kanssa neuvottelemiseen. Ja sitä tärkeämmäksi muuttuu se, että ihminen pystyy helposti kommunikoimaan sen ympäristönsä kanssa ja ymmärtää, mitä ympäristössä tapahtuu. Ja
Tämähän on keskeinen syy siihen, että erilaiset väestöryhmät kasautuvat, sekä hyvätuloiset että huono-osaiset että tietyt etniset ryhmät. Jos saan puuttua tuohon, mitä kollega Arhinmäki sanoi, että Helsinki on onnistunut segregaation torjunnassa, sanoisin, että Helsinki on pikemminkin jäljessä monia muita maita segregaatiokehityksessä, koska meillä segregaatiota aiheuttavan lähinnä OECD-maiden ulkopuolelta tulevan maahanmuuton volyymi on toistaiseksi ollut paljon pienempi. Tässä mainittiin alussa tai ensimmäisenä väitteenä taisi olla se, että asumistukimenot kasvavat kaiken aikaa. Ja sitten nähtiin, että ikään kuin ristiriidassa sen kanssa on se, että eriarvoisuus asumisessa lisääntyy. Niin kyllähän nämä liittyy molemmat samaan perustekijään, eli tähän sanotaan kvalitatiivisesti erittäin epäedulliseen muuttoliikkeeseen. Meillä on asumistukijärjestelmä, jolla vääristetään sitä markkinataloutta, jonka pitäisi toimia. Ja lopputulos on se, että tänne kasautuu hyvin paljon ihmisiä, jotka eivät maksa itse lainkaan asumisestaan, mikä tekee omalta osaltaan Helsingistä sietämättömän kalliin paikan niille, jotka tekevät pienipalkkaista työtä, mutta ovat kuitenkin liian hyvätuloisia ollakseen näiden tukijärjestelmien piirissä. Tämä on minusta keskeinen ongelma sekä asuntoa etsivän työssäkäyvän ihmisen kannalta että laajemminkin Helsingin kehittymisen kannalta. Ja perussuomalaiset suhtautuvat kielteisesti kasvuun strategisena tavoitteena. Helsinki saa kasvua, mutta kasvusta ei pidä tehdä tavoitetta, jota ryhdytään toteuttamaan laadullisesti kestämättömillä tavoilla, kuten tällä hetkellä tapahtuu. Paavo, ole hyvä, kommentoi lyhyesti. Meillähän on asuinalueet ollut erityyppisiä vuosikymmeniä, että siinä missä Kallio ja Punavuori aikoina oli työläiskaupungin osia, niin ne on gentrifikoitunut, eikä sillä ole tekemistä maahanmuuton kanssa. Ja mä haluaisin kuulla, että Jussi Halla-aho joskus kertoisi edes yhden reseptin, millä tavalla näille pienipalkkaisille, keskituloisille saataisiin asumista tehtyä, kun te vastustatte asuntojen rakentamista. Te olette myös vastustaneet omakustanne vuokra-asuntoja, kohtuuhintaisia omistusasuntoja, vaaditte, että markkinat hoitaa tämän asian. Niin mikä se on se resepti teillä, muu kuin se, että sanotte, että ei maahanmuutolle, josta Helsingin kaupunki ei päätä, joka on globaali ilmiö, että maahanmuuttoa tapahtuu joka tapauksessa. Et meillähän on asuntojen hinnat, asuntopula, asuntoahtaus ollut ongelma jo paljon, paljon ennen kuin me olimme näin monikulttuurinen ja kaupunki, jossa ei näin paljon maahanmuuttajia. Et eihän tämä ongelma tullut maahanmuuton myötä, vaan tämä on ollut täällä aikaisemminkin. Jussi Halla-aho. Me emme vastusta asuntojen rakentamista, mutta asuntojen rakentaminen selvästikään ei tällä hetkellä hillitse asumisen hinnan nousua Helsingissä. Omistusasuntojen hinnat tietysti nousevat, koska pankista saa erittäin halvalla korolla lainaa, mikä siirtyy asuntojen myyntihintoihin. Toisaalta asunto on erittäin hyvä sijoituskohde Helsingissä, koska meillä on asuntomarkkinoita vääristävä asumistukijärjestelmä. No, tavallaan neutraalissa nollatilanteessahan asunnosta voitaisiin pyytää vain sellaista vuokraa, jonka ihmiset ovat valmiita niistä maksamaan. Mutta tämä ei toteudu tällä hetkellä juuri äsken mainitsemastani syystä. Ei maahanmuutto ole asia, joka vain tapahtuu, vaan se perustuu poliittisiin päätöksiin tai siihen, että ei haluta tehdä päätöksiä. Ei voida minun mielestäni pitää luonnollisena tai normaalina tilanteena sellaista, että suuressa määrin muualta tulevia ihmisiä asutetaan veronmaksajan rahalla Suomen kaikkein kalleimpaan niemennokkaan, eli Helsinkiin. Kaupunkihan voi tehdä valintoja esimerkiksi sen suhteen, että miten se priorisoi erilaisia asiakasryhmiä omassa asuntotuotannossaan. Meidän mielestämme pitäisi lähteä siitä, että ennen kaikkea kohtuuhintainen asuminen pitää turvata ihmisille, joilla on esimerkiksi työpaikka tai opiskelupaikka Helsingissä, kun taas sitten puhtaasti veronmaksajan asutettavia ihmisiä voidaan sijoittaa muuallekin kuin Helsinkiin, missä asuminen on huomattavasti halvempaa ja lasku veronmaksajalle pienempi. Otetaan tämä kierros vielä loppuun. Nasima Razmér, ole hyvä. Ja tietenkin tähän moneen kohtaan voisi kommentoida, mutta jos palataan tähän ison kuvaan.
Itse yhtä lailla näen, että ihmisten valinta omasta asuinalueesta, ennen kaikkea valinta siitä, että muuttaa kaupunkeihin. Siihen liittyy monia eri tekijöitä. Helsinkiin muutetaan työn perässä, opiskelujen perässä, vapauden perässä. Ja ne on tietenkin Helsingille ja Helsingin kaupungille valtavan tärkeitä asioita. Meidän tehtävä päättäjinä on huolehtia siitä, että meillä on riittävän paljon asuntoja, meillä on riittävästi kohtuuhintaista asumista ja tietenkin ehkä uskon, että Paavo tarkoitti enemmän sitä, että kansainvälisesti katsottuna olemme onnistuneet segregaatiossa siinä mielessä, että meillä on sekoittavaa asuntopolitiikkaa. Että ne pahimmat ongelmat, mitä maailmalla nähdään, mitä eri kaupungeissa nähdään, niin olemme pystyneet välttämään niitä. Mutta se ei tarkoita, että kehitys jatkuu samanlaisena, ellemme osaa tässä vaiheessa tehdä oikeanlaisia ratkaisuja ja nimenomaan panostaa niihin asuinalueisiin, jotka erityisesti sitä panostusta tällä hetkellä tarvitsevat. On se sitten täydennysrakentamista ja uudisrakentamista ja ylipäänsä tuomista vielä vahvemmin niille alueille, joissa on runsaammin omistusasumista, niin sinne pitää tuoda kohtuuhintaista vuokra-asumista ja sitten toisaalta myöskin toisinpäin. Tuossa aikaisemmin Juhana sanoi, että kyse on ennen kaikkea siitä, että mikä on kysyntä. Ja kyllä mä uskon, että tällä hetkellä aika moni helsinkiläinen perhe miettii omaa asumisväljyyttään, eikä lainkaan sen vuoksi, että millainen vuosi meillä on ollut takana. Ihmiset aika paljon pohtii, että teenkö tulevaisuudessa enemmän töitä kotona. Aika moni perheen vanhemmat miettivät tällä hetkellä, että siirränkö keittiön tänne vai tänne ja miten makuuhuonetta muutetaan. Ja tämä on aika monen helsinkiläisen perheen todellisuutta. On totta, että perheasuntojen määrä on kasvanut, toisaalta asumisen väljyys on vähentynyt. Ja kyllä mä itse näen tässä paljon sellaisia signaaleita, joiden edessä kannattaa pysähtyä, joiden edessä kannattaa ennen kaikkea myöskin katsoa avoimesti tätä tutkimustietoa, joka kuitenkin meillä on saatavilla. Hyvinvointiyhteiskunnan yksi mittari on ollut asuminen ja hyvinvointia syntyy asumisen kautta. Ja tietenkään niin kuin kehitys tässä vaiheessa ei voi olla toiseen suuntaan. Mä itse myöskin uskon, että meidän eri asuinalueet varmasti luovat sitä omaleimaisuutta ja kaikkien asuinalueiden ei tarvitse olla samanlaisia. Toisaalla on korkeampaa, toisaalla on väljempää, mutta ehkä tällainen tiivis rakentaminen on kuitenkin tärkeä näkökulma ja tärkeä pointti, jos me halutaan huolehtia siitä lähiluonnosta ja lähiympäristöstä, joka on kuitenkin myös jokaiselle valtavan tärkeä sen oman asunnon lisäksi. Kiitoksia. Me ollaan saatu nyt kierros loppuun. Mä kysyn tässä välissä Mari Vaattovaaralta, että asutaanko samassa kaupungissa kaikki, että tunnistatko ikään kuin tämän Helsingin, mitä tässä kuvaillaan? Miltä kuulosti? Joo, kiitos. Kyllähän siinä paljon on niitä asumisen piirteitä, joita Helsingissä on aina ollut, mutta kyllä viimeisen 10 vuoden aikana kyllä täytyy sanoa, että se meidän kutsu, me ollaan 4 eri alan ammattilaisia, jotka on nyt 1,5 vuotta tätä analyysiä tehnyt, niin kyllä me kutsutaan ihmisiä siirtymään niistä määrällisistä tavoitteista, tarkastelemaan sitä niin kuin laatua ja lopputulemaa ihan niin kuin korttelikohtaisesti paikan päälle, että sillä lailla koko Suomi mahtuisi helposti Kehä Kolmosen sisään, ei tulisi minkäänlaisia ongelmia tai aluepoliittisesta näkökulmasta Kittilään. Et tilaa meillä on rakentaa tälle pienelle vähäväkiselle väestölle vaikka kuinka paljon, ja sen takia me oikeastaan peräänkuulutetaan niitä laadullisia kriteereitä määrällisten sijaan. Et ihan niin kuin Anni Sinnemäki tässä sanoi, että Helsinki on ehkä ainoa kaupunki Suomessa, jolla on vielä vahvaa asuntopolitiikkaa ja pyrkimys määrittää esimerkiksi niitä perheasuntojen osuuksia. Helsingissä ei ole tultu Tampereen tavoin viimeisen 10 vuoden aikana lähes 104 keskikoosta alle 44 siinä niin kuin rakennettujen asuntojen keskikoossa. Niin kuin Helsinki on jäänyt vielä korkeammalle tasolle, mutta että meidän niin kuin väite on se, että se ei riitä, että me tarvitaan enemmän. Meidän on katsottava niitä hyvän elämän lähtökohtia niissä naapurustoissa. Ja se väite on, että me olemme tulleet asuntopolitiikan ja nykyrakentamisen myötä hellahuoneesta hotellihuoneeseen, superlähiöihin, valtavan massiivisiin kohteisiin, jossa asuntokanta on pienenevää. Ja sen takia toivottaisiin, että tuleva pormestari, kuka onkaan, niin johdattaisi tavallaan niistä määrällisistä tavoitteista kohti laatua ja kohti keinoja,
niiden mahdolliseksi tavoittamiseksi. Mari Vattuvaara, tässä esitettiin, että ihmiset haluavat asua tällä tavalla, niin mikä teidän käsitys on tutkijana siinä, että haluavatko ihmiset asua kopperoissa tai hotellihuoneissa tai pienissä asunnoissa? Me nähdään ihan selvästi, että meillä on syntymästä uudenlaisia segmenttejä. Mitä pienempiä asunnot on, sitä suurempi osa niistä menee vuokralle ja kuitenkin asumiskustannukset on hyvin kalliita. Että kyllä se kansainvälisesti käyttöön otettu moninaisuus, jossa rakentamista viedään aggressiivisesti myös muille kuin kalliimmille paikoille, myös muille rakentamisen tavoille kuin niille massiivisiin rakenteisiin, isoihin kerrostaloihin ja niitä ympäröivään aika valtaisaan liikennejärjestelmään, niin tuottaa monimuotoisuutta, identiteettiä ja diversiteettiä kohtuuhintaisuuden lisäksi. Et kyllä me ollaan, myös kun me ollaan verrattu kansainvälisesti, niin aika poikkeuksellisella tavalla viimeiset 10 vuotta, täytyy korostaa, ei yksin Helsingissä eikä edes Helsinki-vetoisesti, mutta suomalaisia kaupunkeja kehitetty. Kiitos Pari. Tähän liittyen niin meillä on aikaa nopealle kommenttikierrokselle. Anni, ole hyvä. Mä ajattelen, että sitä laatua kannattaa katsoa ihmisten näkökulmasta. Ja silloin mun mielestä ollaan sellaisessa tilanteessa, jossa laatua ja määrää ei kokonaan voi erottaa toisistaan. Koska jos meillä on vaikkapa varhaiskasvatuksen opettaja, joka tekee töitä Helsingissä, ja hän ei ollenkaan löydä itselleen asuntoa, niin hänen asumiselleen ei tullut sellaista laatua, mitä hän siltä elämältään halusi. Ja sitten minusta on tärkeää nähdä siinä laadussa kokonainen kaupunki ja se lähiympäristö. Että ihminen tarvitsee asumisen laadussa sen asunnon, jossa viihtyy, jossa on sellaiset ikkunat ja näkymät, joita hän kaipaa, joka tuntuu kodilta. Mutta sitten hän tarvitsee myös sen niin kuin etäisyyden työpaikkaan, joka on sujuva, ja hän tarvitsee sen yhteisön, sen ehkä päiväkodin, jos hänellä on omia lapsia, ja ne palvelut, jotka on hänelle tärkeitä. Ja tämä on mun mielestä se, että mitä Helsingissä täytyy viedä eteenpäin, että se kokonainen kaupunkielämä on hyvää laatua. Ja silloin siinä ei mun mielestä ikään kuin pelkkä se asunto, vaan siinä tarvitaan niin kuin koko se kokonaisuus, jota sitten ajatellaan. Ja kyllä mun mielestä silloin niin kuin meidän täytyy kantaa vastuuta kaupunkina siitä, että mahdollisimman moni niistä ihmisistä, jotka tekee töitä tässä kaupungissa, niin voi halutessaan löytää myös sen asunnon tästä kaupungista. Ja sitten ehkä semmoinen kommentti. Mä ajattelin myös, että me tarvitaan niin kuin erilaista. Me ollaan 2000-luvulla, Helsinkiin on valmistunut 2 tämmöistä korkeaa torniasuintaloa, ja näyttää siltä, että muutama muu vielä niin kuin valmistuu tässä nyt jollain aikavälillä. Mutta niissä on niin kuin tosi vähän asuntoja verrattuna siihen, mikä on se kokonaisuus. Et mun mielestä meillä on mahdollisuuksia siihen, että meillä on niin kuin erilaisia paikkoja asumiselle. Ja vaikka sit siitä Herttoniemen yritysalueen reunasta, se on aika semmoista rujoa, niin kuin tuossa kuvassakin näkyy, se on toisaalta sit sitä, että me ollaan täsmälleen rakennetussa kaupungissa yritysalueen reunalla. Että ne on myös sit niitä ratkaisuja, jotka säästää meille niitä luonto- ja viheralueita, jotka sieltäkin on niin kuin kävelymatkan päässä. Ja pidän sitä tosi tärkeänä laatutekijänä, että me ei levitytä pitkin maailmaa tätä kaupunkia, vaan että tämä on sitten se kaupunki, mistä ihmiset löytää sekä sen luonnon että sitten sen kaupunkielämän. Paavo, ole hyvin. Mennään. No, ensinnäkin mun nähdäkseen korkeata kannattaa ja pitää myös rakentaa, jossa on mahdollisuus säilyttää sitä lähiluontoa, mutta sen ei tarvitse olla rujon näköistä korkeutta. Et meillä on Sirrus Vuosaaressa, joka näytti hienolta, ja sitten tehtiin isot säästöt, ja siitä tuli aika rujo, ja kyllä me Kalasatamankin osalta nyt pohditaan sitä, että tuliko siitä sitä, mitä haettiin. Ja myös musta Herttoniemen, niin kuin josta se kuva oli, niin ne aika rujon näköisiä ne on, vaikka mun mielestä se on ihan hyvä, että rakennetaan korkeita, että nämä pitää erottaa. Mutta et se, että kun professori Vattuvaara sanoi, että ei tarvitse rakentaa niin paljon tai että rakennetaan liikaa, jos mä oikein ymmärsin, niin mun nähdäkseni pitää rakentaa enemmän sen vuoksi, että ihmisillä on mahdollisuus ja varaa muuttaa riittävän isoihin asuntoihin. Ja kaupungin pitää myös ohjata, että asunnot eivät ole koppeja, vaan riittävän isoja. Ja mun nähdäkseni työssä käyvällä helsinkiläisellä pitää olla, jos se haluaa, niin mahdollisuus ostaa riittävän kokoinen omistusasunto, mahdollisuus asua kohtuuhintaisessa vuokra-asunnossa, jos haluaa valita sen vuokra-asumisen. Ja silloin meillä pitää olla sekä laatu että hinta säädeltyä rakentamista. Ja sen vuoksi mä en ole ymmärtänyt sitä, että miksi niin kovasti Helsingissä monet vastustaa sitä, että Helsingin
kaupunki omalta osaltaan tuo myös niin kuin hinta- ja laatusäädeltyä omistusasuntorakentamista. Se on se, mitä me tarvitaan itse asiassa enemmän eikä vähemmän. Juhana Vartiainen, ole hyvä. Anni sanoi tuossa ehkä vähän koukeroisesti sen tosiasian, että jos määrätään, että pitää rakentaa isompaa, niin silloin asuntoja on vähemmän. Silloin jotkut jäävät kokonaan ilman. Ja nyt mä oon Mari sitä mieltä, että siinä mitä sä ehdotat, niin siinä näkyy pikkusen sun oma politiikkasi, jonka sisältö on se, että sä et tykkää niin paljon tästä muuttoliikkeestä. Ja mä taas ajattelen, että jos ihmiset haluaa muuttaa Helsinkiin, niin siihen pitää antaa mahdollisuus ja silloin pitää rakentaa paljon ja monipuolisesti niin, että semmoiselle, joka haluaa asua isommassa, niin on se mahdollista. Hän panee siihen ehkä enemmän rahaa tai sitten se on kauempana. Jos joku todella tykkää asua keskustassa pienessä asunnossa, niin olkoon sekin sitten sallittua, että ja Helsinki on tässä mennyt hyvään suuntaan. Rakennetaan paljon ja erilaista, niin silloinhan se vastaa tähän kysyntään parhaiten. Ja onhan se niin, Jussi, että mitä enemmän rakennetaan, niin kyllähän se sitä enemmän hidastaa tätä asuntojen hintojen nousua. Anna Marin kommentoida ja sitten Jussi Halla-aho. Joo, mä en oikein miettiä, että mikäköhän se politiikka olisi, että mihin suuntaan, mistä muuttoliikkeestä. Että mä en oikein tiedä. Sä sanoit juuri sen, että kaikki vois mahtua Helsinkiin tai Kittilään. Tavallaan mä olen seurannut sun puheenvuoroja kauan ja musta tuntuu, että sä et ole vain yhtä ihastunut kuin ehkä jotkut meistä siihen, että Helsinkiin kohdistuu voimakas muuttoliike sekä kotimaasta että ulkomailta. Helsinki kasvaa. Mun mielestä se on ihan loistava asia koko valtakunnalle ja myös Helsingille. Ja silloin tarvitaan niin pieniä kuin suuria asuntoja. Joo, kyllä. Mä olen hyvin ihastunut siihen, että Helsinki kasvaa. Ja mun mielestä se voisi kasvaa jopa nopeamminkin. Mutta kysymys on siitä kasvun laadusta ihan yksinomaan ja hyvin yksiselitteisesti. Ja se me käydään tässä kyllä myöskin tässä meidän uudessa tutkimuksessa tarkkaan ottaen läpi. Perehdytään siihen. Hyvä. Luku läksi. Ja Jussi, ole hyvä. Kiitos. En voi olla takertumatta tähän Juhanan provokatiiviseen loppulauseeseen, jossa sanottiin, että asuntojen hinnat tosin jatkavat nousua rakentamisesta huolimatta, mutta ne nousisivat vielä enemmän, jos ei rakennettaisi niin paljon. Tällä tavalla voi tietysti perustella minkä tahansa väitteen oikeaksi, tai minkä tahansa toimintatavan oikeaksi, että jos ei toimittaisi niin, niin asiat olisivat vielä huonommin. Mutta Anni tuossa kuvaili hyvää elämää ihan kauniilla tavalla, mutta ihmisten toiveet ja asumiselleen asettamat vaatimukset eroavat kyllä huomattavasti toisistaan, ja kaikki ihmiset eivät välttämättä pidä niin oleellisena asumisväliyttä kuin jotkut toiset ihmiset. Jotkut ovat ihan tyytyväisiä pienissä asunnoissa, että siinä mielessä olen kyllä samaa mieltä kuin Juhana, että antaa markkinoiden sillä tavalla hoitaa tämä, että rakennetaan erilaisia asuntoja, ja jos ihminen haluaa kasvattaa sitä omaa asumisväljyyttään, niin sanoisin, että normaalissa talousjärjestelmässä se tapahtuu sillä tavalla, että hän sitten laittaa enemmän rahaa siihen asumiseensa. Pidän itsekin hyvin tärkeänä sitä, pidän sitä erittäin tärkeänä Helsingin ominaisuutena, että täällä on paljon vehreyttä ja avaruutta ja kaupunkiluontoa. Luulen, että se on useimmille ihmisille Helsingissä hyvin tärkeää, ja tästäkin syystä suhtaudun hiukan skeptisesti tähän kantakaupunkiin suunniteltuun erilaiseen täydennysrakentamiseen. Näimme esimerkiksi pelottavia havainnekuvia tuolta Hietalahden rannasta, mitä sinne suunnitellaan, tai Elielin aukiolle. Et minun mielestäni tässä vähän lähtee näillä visionääreillä mopo käsistä kaupunkisuunnittelussa. Mä en oikein saa kiinni siitä, että miksi Helsingin nopea tai vielä nopeampi määrällinen kasvu, siis väestön kasvu, olisi jokin asia, jota kannattaa tavoitella. Kun toisaalta nähdään hyvin selkeästi, minkälaisia ongelmia ainakin tämä nykyisen kaltainen nopea väestön kasvu Helsingille aiheuttaa. Nasima, ole hyvä. Mehän valitettavasti tiedetään, että kun rakennetaan liian vähän ja sitten toisaalta väestö kasvaa, niin me ollaan paljon vaikeamman tilanteen edestä, ja siitä nyt on ikäviä kokemuksia 2000-luvulta, ja nyt yritetään muuttaa suuntaa ja pyritään rakentamaan tasaisesti ja paljon. Eihän meillä ole mikään strateginen tavoite, että näin ja näin paljon täytyy Helsingin kasvaa, vaan meillä täytyy olla eri skenaarioita sitä varten, että kun kasvua tulee, niin millä tavalla me huolehdimme siitä, että meillä asumiskustannukset eivät karkaa täysin käsistä, ja silloin tietenkin tämä kohtuu
hintainen rakentaminen on siinä erittäin oleellista ja tärkeää. Kyllä mä itse uskon siihen, että lähdetäänkö me arvioimaan neliöitä sijoittajien näkökulmasta vai ennen kaikkea elämänlaadun näkökulmasta. Siinä on iso ero ja kyllä mä yhdyn siihen, että asumisen väljyyttä kyllä meillä Juhana on mahdollista kasvaa ja rakentaa asuntoja ja siitä huolimatta ymmärtää sen asumisen väljyyden merkityksen, on kyse sitten yksiöstä tai sitten perheasunnoista. Mutta kyllähän Helsinki tekee hyvää työtä. Me monella tapaa meidän kaupunkisuunnittelussa tapahtuu valtavan hyviä asioita. Me ymmärretään segregaation kääntöpuolet, mitä siitä voisi seurata. Meillä on paljon kaupunginuudistusalueita tällä hetkellä. Me täydennysrakennetaan, me viemme palveluita, me tuomme kulttuuria, vapaa-ajan palveluita. Täytyy muistaa, että hyvä ja viihtyisä asuinalue ei ole pelkästään asumista, vaan luonnon ja lähiluonnon lisäksi kaikkia muitakin palveluita. Et kehityssuunta ei ole täysin katastrofaalinen, päinvastoin melko hyvä, mutta totta kai pitää ymmärtää koko ajan, millä tavalla maailma muuttuu ja millä tavalla ihmisten elämäntilanteet ja erilaiset elämänvaiheet myös vaikuttavat siihen asumiseen ja asumisen laatuun. Lyhyesti asumisväljyyden kehitystä. Ihan vaan näin, kun se on tässä keskustelussa esillä, että meillähän asumisväljyys Helsingissä on tyypillisesti paljon niin kuin pienempi per henkilö kuin muualla Suomessa. Se oli noin 10 vuotta 34 neliötä per henkilö, eli se ei ole missään vaiheessa laskenut, mutta se oli niin kuin hyvin tasaisesti, että se pysyi siinä samana. Ja sitten itse asiassa nyt tämän pandemian myötä, ehkä itse asiassa vähän aikaisemmin, niin se on kääntynyt kasvuun, eli on vähän enemmän neliöitä kuin tämä 34 niin tässä vaiheessa. Hyvät helsinkiläiset, me päätellään nyt tämä asumiseen liittyvä keskustelu. Mari Vaattovaara, kiitos erittäin paljon. Voimme todeta, että keskustelu jatkuu. Me jatketaan seuraavaan aiheeseen, eli lapsiin ja nuoriin, eli koulukeskusteluun. Tervetuloa seuraavan Tiedekulman pormestari tenttiä. Meillä on käsitelty tässä Helsingin asioista asumista ja me siirrytään seuraavaksi juttelemaan kouluista. Apulaisprofessori Sonja Kosunen, mukavaa, että olet täällä. Tutkit kouluja, eli lapsia ja nuoria. Sun teemoja on muun muassa koulujen eriytyminen ja itse asiassa myös kaupunkisegregaatio, eli eriytyminen, mistä tässä jo puhuttiinkin. Eli tämä seuraava teema on aika suorassa yhteydessä siihen, mitä Mari Vaattovaara nosti aiemmin esille. Mutta Sonja, mitä asioita haluaisit tuoda keskusteluun? Kiitokset, hyvää iltapäivää kaikille ja kiitokset kutsusta tulla alustamaan tähän tilaisuuteen. Tack för inbjudan. Suomalainen peruskoulu on alkujaan perustunut kaikille yhteisen ja yhtenäisen koulun idealle. Yksi koulu kaikille, en skola för alla, kuten pohjoismainen sanonta kuuluu. Helsingissä peruskoulujen yhteneväisyyden ja yhteisyyden kysymykset ovat pinnalla. Koulujen sosioekonomista eriytymistä ja oppimistulosten eriytymistä käsittelevät tutkimukset osoittavat, että erityisesti kaupungeissa koulut eriytyvät paitsi toisistaan myös sisäisesti eri opetusryhmien välillä. Tiedämme, että koulujen eriytymiseen sitoutuvat sekä kaupunkisegregaatio, eli alueellinen eriytyminen, että perheiden tekemät kouluvalinnat. Koulujen sijainti vaikuttaa siihen, keitä kuhunkin lähikouluun menee. Paikalla on väliä. Erot koulutasoisessa osaamisessa parhaiten ja heikoiten pärjäävän neljänneksen välillä ovat kahden kouluvuoden kokoluokkaa yläkoulun päättyessä. Koulujen oppilasalueiden rajojen tiedetään Helsingissä myös vaikuttavan perheiden muuttopäätöksiin. Kouluvalintojen mahdollisuuden ei toisaalta ole Suomessa havaittu vähentävän koulujen välisiä sosioekonomisia eroja, mikä on linjassa kansainvälisen tutkimuskirjallisuuden kanssa. Erityisesti ylempien yhteiskuntaluokkien perheiden kouluvalintakäyttäytyminen, eli joidenkin koulujen suosiminen ja toisien koulujen välttäminen asumisvalinnoin ja kouluvalinnoin on tässä keskeistä. Suomalaiskaupunkien kouluissa sosioekonomiset erot näkyvät selvästi koulujen sisällä opetusryhmien välillä. Erot syntyvät painotetun opetuksen ja pitkien kielten valintojen silloin, kun ne ovat muu kuin englanti kautta. Mikäli koulu ryhmittelee oppilaat näiden tehtyjen valintojen mukaisesti, valikoiduissa ryhmissä opiskelee monin tavoin valikoitunut joukko ja yleisopetuksessa aika paljon moninaisempi porukka. Keskeistä tässä on perheen yhteiskunnallinen asema. Painotettuun opetukseen hakeutuvat suomalaiskaupungeissa monenlaiset perheet, mutta eritoten siihen hakevat ja tulevat valituiksi ylimpien yhteiskuntaluokkien lapset ja nuoret.
Tämä jakolinja tuottaa myös koulun käytännöissä havaittuja hierarkioita eri opetusryhmien välille. Valikoiduista ja ei-valikoiduista luokista puhutaan eri tavoin opettajien ja oppilaiden keskuudessa. Vanhempien puheissa yleisopetukseen menevistä oppilaista puhuttiin toisinaan varsin provokatiivisesti, jopa jäminä ja luusereina. Ja nyt toki muistetaan, että puhutaan siitä juhlapuheissa korostetusta maailman parhaasta peruskoulusta. Haastatteluissa suuri osa yläkouluun siirtyvien nuorten vanhemmista totesi, ettei mieluiten valitsisi mitään koulua, vaan haluaisi voida luottaa siihen, että jokainen koulu on hyvä, myös se lähikoulu. Ja jokainen kouluhan on jonkun lähikoulu, ainakin maantieteellisesti, jos nyt ei muodollisesti. Painotettu opetus voi toisaalta houkutella keskiluokkaisia perheitä jäämään alueelle lähikouluun. Tämä voi olla keino vähentää kaupunkisegregaation painetta ja osin koulujen välistä segregaatiota, vaikka käytännössä erot jäävät koulun sisälle opetusryhmien välille. Laajemmin tarkastellen koko eriytymiskehitys on sidoksissa alussa mainitsemaani peruskoulun alkuperäiseen ideaan. Eli onko Helsingissä ylipäänsä tavoitteena edelleen yhteinen ja yhtenäinen koulu kaikille? Tämä on koulutuspolitiikkaa, joka vaikuttaa siihen, millaista arkea koulussa ja päiväkodissa eletään, ja näin ollen millainen työskentelyympäristö koulun tai päiväkodin aikuisilla eri paikoissa on. Tällä hetkellä meillä on Helsingissä toisistaan vahvasti eroavat arkitodellisuudet eri alueiden kouluissa ja päiväkodeissa. Osassa kouluista toimitaan hyvin monenlaisten huono-osaisuuden kysymysten kanssa, osassa taas ei juurikaan, ja aika monessa sitten jotain tältä väliltä. Tarveperustaisen tuen, jota aiemmin on kutsuttu myös positiivisen diskriminaation käsitteellä, tiedetään tutkimusten perusteella hyödyttävän erojen tasaamisessa ja tasa-arvoisemman koulutuksen luomisessa. Esimerkiksi tarkastellen nuorten sijoittumista toisen asteen opintoihin. Hyvä kysymys onkin, miten kaupungin on mahdollista resursoida kouluja riittävästi siten, että käsitys niistä kaikista hyvinä kouluina pysyisi tai palautuisi myös kouluvalinnoissa aktiivisten ylempien yhteiskuntaluokkien perheiden näkemyksissä, ja että lapset ja nuoret saisivat yhdenvertaiset mahdollisuudet koulunkäyntiin kaikkialla kaupungissa. Kysynkin, miten kouluverkkoa tulisi Helsingissä kehittää, ja miten painotettua opetusta tulisi hyödyntää osana perusopetusta? Kiitos erittäin paljon, ja otetaan tällä kertaa kommenttikierros täältä päin. Ole hyvä. Kiitos. Tämä on erittäin tärkeä asia ja ennen kaikkea kyse lasten ja nuorten tulevaisuudessa ja siitä, että pysytään yhteiskunnassa mukana, koska varsin hyvin tiedetään, että jos koulusta putoaa ja kun on koulupudokkuutta, niin on hirveän vaikea siitä eteenpäin saada oikeastaan mistään yhteiskunnassa kiinni. Meillähän oppilasottoalueet Helsingissä saattaa olla keskikokoisen suomalaisen kunnan kokoisia ja täytyy muistaa erityispiirteet jo kaupungin näkökulmasta ihan tästäkin tulokulmasta, mutta kyllä mäkin olen vakavasti huolissani siitä, että miltä se koulujen arki ja koulujen tulevaisuus näyttäytyy. Meillä toisaalta hyväosaisuus keskittyy ja sitten toisaalta tämä huono-osaisuus keskittyy. Se, mikä tässä on positiivista, vanhemmathan edelleen uskovat meidän opetukseen ja opetuksen laatuun ja siihen kouluun uskotaan, mutta valitettavasti tämä sosiaalinen eriytyminen alueella on se kysymys, joka sitten vanhempia saattaa pelottaa ja sitä kautta sitten lähdetään asuinaluetta vaihtamaan. Mä en itse halua luoda sellaista Helsinkiä ja sellaista kaupunkia, jossa niin kuin huonoja alueita mennään pakoon, koska meillä ei tulisi olla huonoja alueita. Päinvastoin jokainen alue on hyvä ja jokainen lähikoulu on hyvä, jokainen varhaiskasvatuspaikka tulisi olla hyvä. Meillähän on varsin hyviä kokemuksia siitä, että silloin kun me panostetaan niihin kouluihin, silloin kun me panostetaan niihin alueisiin, niin kyllä ne myös tuottaa tulosta. Ja nimenomaan tämä erityisen kohtelun rahoitus on valtavan tärkeä. On kyse sitten varhaiskasvatuksesta, sinne me olemme sen ulottuneet. Kouluista meillä on jo hyviä kokemuksia. Tietenkin siihen sitten nivoisin vielä nämä kaikki muutkin vapaa-ajan palvelut, joita meidän nuoret käyttävät. Mutta ehdottomasti kysymys, joka on ennen kaikkea resurssikysymys, joka liittyy koko asuinalueen kehittymiseen, mutta tietenkin sitten me puhutaan huomattavasti isommista kysymyksistä siitä, että kuinka köyhyys kasaantuu ja millä tavalla tietenkin työpaikkakehitys täällä kaupungilla kehittyy, koska valitettavasti huono-osaisuuteen liittyy myös
työttömyys ja sitä kautta myös sosiaaliset ongelmat, jotka kasautuu paitsi alueilla, niin kasautuu myös tietyille perheille. Nasima Razmyar, kysyn vielä siitä, kun Sonja Kosonen otti esille painotetun opetuksen. Mitä ajattelet siitä? Miten se pitäisi järjestää, jotta se ei ruokkisi eriytymistä? Tietenkin on tärkeää, että meillä on painotettua opetusta ja sinänsä sellainen valinta, että lähtee hakemaan myöskin sitä omaa osaamista ja omaa mielenkiintoa, mutta vaikea tässä kohtaa sanoa, että pitääkö sitä nyt jotenkin madaltaa vai sitten jotenkin kehitystä pysäyttää, en pysty ihan suoraan sanomaan, mutta sinänsähän se on tärkeää, että meillä se valintamahdollisuus olisi olemassa, mutta itse uskon siihen, että se lähikouluperiaate on kuitenkin se, joka pitää ennen kaikkea meidän koulut tasa-arvoisina ja sitä kautta myöskin alueet jokaiselle hyvänä ja sitä varten ei tarvitse lähteä pois. Se, että on erilaisia omia haluja ja taitoja ja motivaatiota hakeutua, niin se on tietenkin toinen kysymys. Jussi Halla-aho, ole hyvä. Suomalaisella yhtenäisellä peruskoulujärjestelmällä ja yhtenäisellä opetussuunnitelmalla on varmasti ollut tasa-arvoistava vaikutus juuri siinä mielessä, että se on tuonut erilaisista sosioekonomisista taustoista olevia lapsia yhteen. Ihmiset ovat nähneet erilaisia yhteiskunnan kerrostumia omassa kaveripiirissään, mutta tässä helposti unohtuu se kolikon kääntöpuoli. Et silloin kun tällainen yhtenäinen koulujärjestelmä on luotu Suomeen, niin myös oppilasmateriaali on ollut huomattavan homogeenista, samoin kuin väestö ylipäätään. Et vaikka ihmisten välillä on toki ollut tuloeroja, niin ne erot on kuitenkin ollut paljon pienempiä ja se heterogeenisyys on ollut paljon vähäisempää kuin se on tänä päivänä. Mä en oikein näe, miten tällainen koulujen eriytymiskehitys voitaisiin pelkästään erilaisilla tukitoimenpiteillä pysäyttää. Ihmisethän äänestävät lompakollaan, niin kuin tuoreesta Helsingin Sanomien jutustakin voidaan havaita. Tämä liittyy kiinteästi asuinalueiden eriytymiseen ja kaikki vanhemmat tietysti harrastavat sillä tavalla osaoptimointia, että he pohtivat oman lapsensa koulunkäyntiä ja pyrkivät. Meillä liikaa jää pyörimään tämä levy, että meillä ei pidä olla hyviä ja huonoja kouluja. Ei pidäkään, mutta tästä ei seuraa, että meillä ei olisi kouluja, jotka koetaan hyväksi tai huonoksi. Eikä se maine kuitenkaan ihan tyhjästä tule. Se ei tule koulusta varmasti itsessään tai opettajista, vaan siitä, että se oppilaskunta tai siis oppilasaines on yhä haastavampaa ja opettajilla on yhä vähemmän työkaluja niiden haasteiden kohtaamiseen, siis tiedollisia, taidollisia, auktoriteettiin liittyviä työvälineitä. Ja mä pelkään, että tämän tien päässä on se tilanne, joka Ruotsissa on jo yhä suuremmassa määrin, että siellä on se erilaisten sosiaalisten ongelmien parissa painiva julkisesti rahoitettu julkinen koululaitos, jonka rinnalle alkaa sitten rakentua hyvätuloisille ihmisille yksityinen koululaitos. Se ei tietenkään ole tällä hetkellä lainsäädännössä kovin yksinkertaista, mutta paine siihen tulee kasvamaan kaiken aikaa. Ja kun kysyntää kasautuu riittävästi tällaisille kaupallisille koulutuspalveluille, niin kyllä niille alkaa sitten muodostua myös lainsäädännöllistä pohjaa ja tarjontaa. Ja tämä on varmasti kehitys, jota kukaan meistä ei tähän maahan halua. Mitä pitäisi nyt lyhyellä aikajänteellä tehdä? Pitäisi luopua inkluusioajattelusta koulutuksessa. Erityistukea tarvitseville oppilaille pitäisi olla erityiskouluja, kuten oli aiemminkin, jossa opettajat ovat ensinnäkin harjaantuneita työskentelemään näiden erityistukea tarvitsevien lasten kanssa, mutta sitten myös toisaalta muut lapset voivat keskittyä siihen koulutyöhön ja heidän opettajansa voivat keskittyä opetustyöhön eikä erilaiseen kriisinhallintaan. Lyhyesti ja otetaan sitten koko kommenttikerros. Joo, tässä Halla-ahon puheessa oli erittäin monta ristiriitaisuutta. Toisaalta hän myöntää sen, että meillä on kouluja, joissa on enemmän haasteita, joissa tarvitaan enemmän käsipareja ja sitten toisaalta hänen mielestä esimerkiksi tämä erityiskohtelun rahoitus tai lisäresurssit eivät ole siihen
vastaus. Mielestäni se on epärehellistä, että ole sitten jompaa kumpaa mieltä, joko mielestäsi lainkaan näille kouluille pitäisi antaa lisärahoitusta, lisäresursseja, tai sitten olet sitä mieltä. Ja toisaalta kyllähän minäkin pidän ikävänä sitä, että meille ykkösluokalla vieraskielinen lapsi, joka on syntynyt Suomessa, joka ei välttämättä siinä vaiheessa edes puhu kunnolla suomen kieltä. Tämä on todellisuutta monessa helsinkiläisessä koulussa, ja kyllä me myönnetään nämä haasteet ja ongelmat, mutta ne vastaukset on myös sen kaltaisia, että niille pyritään löytämään ratkaisuja. Me ollaan nyt pormestaritenttien loppusuoralla, mä oon kuunnellut aika monta keskustelua, jossa nämä väitteet ovat hyvin samanlaisia ilman ratkaisuja. Me puhutaan lasten ja nuorten koulusta ja arjesta ja tulevaisuudesta, niin pidän tätä hyvin lyhytnäköisenä ja toivon, että pystyt ainakin vastaamaan, että mitkä ne teidän ratkaisut on sitten helsinkiläisille kouluille ja näille lapsille ja nuorille. Niin, kuten aiemmin sanoin, koulujen ja asuinalueiden segregoituminen on automaattinen seuraus, kun maahan tulee suuressa määrin ihmisiä, jotka keskimäärin integroituvat erittäin huonosti työmarkkinoille tai ylipäätään länsimaiseen elämänmenoon. Kun me puhuimme näistä ongelmista ja ennakoimme näitä ongelmia 10 vuotta sitten tai 20 vuotta sitten, niin meille sanottiin, että se on perusteetonta pelottelua. No nyt sitten meiltä tullaan pyytämään. Mutta me puhutaan tästä hetkestä, kyllä, nykyhetkestä. Kyllä, ja 10 vuoden kuluttua tilanne on entistä huonompi, jos tähän ongelman juurisyyhyn ei puututa. On totta, että maahanmuuttopolitiikasta ei tiukasti ottaen päätetä Helsingissä, mutta tämän kehityksen suurimpana häviäjänä ja kärsijänä Helsinki on tietysti merkittävä neuvottelukumppani myös lainsäätäjän kanssa. Ja Helsinki ei voi edistää omaa etuaan tälläkään sektorilla, jos ei se tiedosta omaa etuaan, jos ei se tunnista niitä ongelmia, joita pitää ehkäistä etukäteen, koska niitä on erittäin vaikea ja kallista ratkaista jälkikäteen. Hyvä, kiitoksia. Jatketaan tämä kommenttikierros eteenpäin. Eli puhutaanko nyt kehityksestä, jota poliitikot seuraavat vierestä, vai onko jotain tehtävissä, tai toivoisitteko, että jotain tehtäisi? Juhana Vartiainen, ole hyvä. Kiitos, joo. Tämä on hirmu tärkeää, ja minulla on 3 lyhyttä pointtia. Ensimmäinen on, että tämä peruskoulun tuominen Suomeenhan tutkitusti, todistetusti todella lisäsi tasa-arvoa. On osoitettu hyvin vankasti, miten se romahdutti isien ja poikien välisen tulon korrelaation. Eli sillä oli todella erittäin voimakas suotuisa vaikutus, jota sillä haettiin. Ja uskon, että tässäkin joukossa ja puolueiden kesken vallitsee suuri yksimielisyys siitä, että universalistinen yhteinen koulu on me ilman muuta meidän päämäärä, eikö vaan. Sitten toinen pointti on, että ne kehityskulut, joita Sonja tässä kuvasi, niin ne on tärkeitä, kiinnostavia ja arveluttavia, niitä pitää seurata. Ja sehän on keskustelua, jota käydään kaikissa Pohjoismaissa. Ja onneksi on kuitenkin niin, että meillä todella on näyttöä siitä, että tällainen positiivinen diskriminaatio, mitä Ruotsissakin on paljon tehty, että laitetaan sellaisiin kouluihin, sellaisille alueille, joissa nähdään ongelmia, enemmän opettajia ja korkeammat opettajien palkat myös, jolloin sinne valikoituu ehkä toisenlaisia parempia opettajia, jotka myös sitten kokee suurempaa ikään kuin motivaatiota ratkaista näitä ongelmia. Että mulla on se käsitys, että positiivinen diskriminointi tässä asiassa auttaa ja se on hyvä instrumentti, jota pitää Helsingissäkin käyttää, jos ja kun tämä ongelma pahenee. Toinen muuten, mitä ei pidä unohtaa, on tämä varhaiskasvatus. Kyllä minulla on se käsitys aika laajasta tutkimuskirjallisuudesta monesta maasta, että eritoten vähäosaisempien perheiden lapset hyötyy siitä, että ne on varhaiskasvatuksessa ennen kuin ne tulee kouluun, ja siksi on hyvä, että Helsingissä on satsattu tähän. Sitten mun kolmas pointti on oikeastaan kysymys tai niin kuin pienoinen kritiikki, Sonja, tästä sun luonnehtimasta ilmiöstä. Sä et oikeastaan tässä tehnyt eroa sen välillä, että johtuuko nämä koulujen erot siitä, että niihin menevät lapset on ominaisuuksiltaan yhä erilaisempia, vai johtuuko se siitä, että se kouluissa annettava opetuspanos on toisissa kouluissa heikompi kuin toisissa. Nämä on aika erilaiset ilmiöt.
Eli jos vanhempi haluaa valita lapselleen tietynlaisen niin sanotusti paremman koulun, hakeeko hän sillä ensisijaisesti niin kuin parempia luokkatovereita vai onko se opetus oikeasti parempaa? Kun lukioita tutkittiin VATTin tutkijoiden toimesta, niin silloinhan havaittiin, että loppujen lopuksi se lukioiden taso opetuslaitoksina on aika samanlainen, mutta parempia arvosanoja tulee ulos joistain koulusta, koska sinne menee myös sisään lapsia, joilla on paremmat arvosanat. Sitä sä voisit ehkä, jos käytät tässä vielä puheenvuoron, niin valaista, että onko tässä kysymys enemmän valikoitumisesta vai onko se koulun antama opetus panos myös eriytymässä. Ne on kaksi hyvin erilaista ilmiötä. Joo. Nyt kiitos. On niin kiitos. Niin suora kysymys Sonjalle, että annetaan hänen vastata ja sitten otetaan Paavon ja Annin kommentit. Ole hyvä. Kun me on kysytty vanhemmilta, ja nyt tarkoitan siis satoja vanhempia eri suomalaiskaupungeissa siitä, että minkälaiset asiat saavat heitä suosimaan tai välttämään jotain koulua, tai itse asiassa vielä tarkemmin jonkun yksittäisen koulun yleisopetusryhmää tai painotetun opetuksen ryhmää, niin siinä on havaittavissa muutama kiinnostava ilmiö, joista yksi on se, että keskeisiä välttämisen syitä ovat esimerkiksi huhut sisäilmaongelmista ja tästä johtuvista väistöistä, eli jos koulu siirtyy jonnekin kauemmas. Toinen seikka on se, että he puhuvat aika paljon koulukiusaamisesta ja siitä, kuinka siihen tulisi olla nollatoleranssi, ja huhut näistä asioista saavat vanhemmat välttämään joitain kouluja yhtä hyvin kuin sellaisia luokkia, jotka ovat hyvin valikoituja, ja vanhemmat kokevat, että ne ovat liian stressaavia ja kilpailullisia ja jollain tapaa ehkä elitistisiä. Ja tämä on niin kuin toinen tavallaan välttämiskäyttäytymisen muoto perheiden keskuudessa. Kun me kysyttiin, kuinka paljon opetuksen mielletty laatu, josta niin kuin ei toivottu myöskään esimerkiksi ranking-listoja, siis aivan niin kuin selvä toive oli vanhemmilta, että ei mitään sellaista, ei myöskään yksityiskoulumarkkinoita, kuten tässä aiemmin todettiin, nämä eivät ole perheiden toiveissa, niin se laatu tavallaan ei pessyt perusteluna näitä muita, eli tavallaan ne muut asiat siinä ovat keskeisempiä, eikä oikeastaan se, minkä tasoista opetusta siellä halutaan antaa, ja mä oletan, että se liittyy vahvasti tähän käsitykseen siitä, että suomalainen peruskoulu yleisellä tasolla on oikein hyvä. Se, mistä tulisi keskustella kaupungeissa ja erityisesti Helsingissä, on nimenomaan se, miten sosioekonominen eriytyminen koulujen välillä ja koulujen sisällä luokkien välillä, että mitä se tarkoittaa. Ja kun ei näytä siltä, että nämä erot olisivat ainakaan pienenemässä, niin mitä se tulevaisuudessa tarkoittaa ja mitä kaupunki voi tehdä sille, että tämä ilmiö pysäytetään tai sitä hidastetaan, jos niin halutaan? Kiitos. Ja juuri sitä keskustelua me tässä jatkamme. Paavo Arhinmäki, ole hyvä. Ennen puhuttiin, että kirkko pitää rakentaa keskelle kylää. Nyt mä ajattelen, että se on peruskoulu keskellä lähiötä. Ja tästä päästään siihen edelliseen keskusteluaiheeseen siitä asuntopolitiikasta, jossa huolehditaan siitä, että kaikilla asuinalueilla on hyvin erilaisista taustoista ihmisiä, joiden lapset yhdessä käy koulua. Se on niin kuin koko peruskoulun ydin, ja peruskoulu on merkittävin tasa-arvottava tekijä suomalaisessa yhteiskunnassa ollut. Ja kun Jussi Halla-aho täällä sanoi, että ollaan menossa Ruotsin suuntaan, niin pitää muistaa, että Ruotsi on aivan toisella tavalla luokkayhteiskunta kuin Suomi. Ja siellä ei ole sellaista ilmiötä, että yksityiskoulut ovat syntyneet nyt maahanmuuton takia. Tässä ei tullut ainakaan apulaisprofessorin puheenvuorossa ilmi, että maahanmuutto olisi joku erityinen syy niin kuin jo kouluvalinnoissa, vaan siellä on ollut aina nämä yksityiskoulut eliitin niin kuin rikkaiden omat koulut. Ja se on ollut, siis Ruotsi, me emme ymmärrä Suomessa, että miten jakautunut yhteiskunta, luokkayhteiskunta, siellä on ollut aivan erillä tavalla niin kuin suvut ja eliitti ja yksityiskoulut ja muut, että tämä peruskoulumalli on aivan oleellinen. No sitten tähän, niin kuin, mitä pitää tehdä, ensin pitää sanoa, että pitää vähän omaa häntää nostaa pystyyn, mutta se on samalla musta mielenkiintoinen tarina siitä, että miten paljon kuntapolitiikassa voi yksittäinen lautakunnankin jäsen vaikuttaa. Nimittäin positiivinen diskriminaatio on minun Helsingin kaupunkiin tuoma malli 90-luvun loppupuolella. Mä olin parikymppinen opetuslautakunnan jäsen, EU:n valkoinen kirja koulutuksesta, sitä opiskelin ja sieltä poimin tämän positiivisen diskriminaation idean. Muistan vielä, että pidettiin opetuslautakunnan budjettiseminaaria toisella linjalla ja nostin tämän asian esille ja silloinen opetustoimen johtaja Lauri Turja siitä innostui ja me tuotiin se muistaakseni 1 000 000 markalla ensimmäistä kertaa budjettiin
Ja sen jälkeen sitä on kasvatettu, ja ne ensimmäiset kriteerit, jotka tehtiin, niin aika pitkälle itse olin niitä laatimassa. Myöhemminhän ne on tehty tutkimuspohjaisesti, ja huomattiin, että siinä oli päällekkäisyyksiä ja muita. Mutta tämä vaan kuvastaa sitä, että kun käydään kuntavaaleja, niin ei tarvitse tulla valituksi pormestariksi tai apulaispormestariksi tai edes valtuutetuksi. Että miten paljon aktiivinen yksittäisen lautakunnan jäsenkin voi saada aikaan. Ja nyt kysymys, miten kouluverkkoa? Ja tähän, siis tämähän on ihan oleellinen, siis tämä positiivinen diskriminaatio. Ja sitä pitää jatkaa ja voimistaa entisestään. No, toinen kysymys on tämä, niin kuin 90-luvulla synnytettiin tavallaan tämmöiset koulutusmarkkinat, että luotiin sellainen kuva, että lasten parasta ajattelevien vanhempien sosiaalinen vastuu olisi etsiä joku muu kuin se oma lähikoulu. Ja silloin tuli nämä painotukset. Ja niiden ne painotusten perässä niin kuin ajateltiin, että pitää hakea jotain muuta. Ja tämän kääntäminen lähtee siitä, että ensinnäkin niin kuin näitä painotuksia pitää tuoda voimallisesti, erityisesti niin kuin lähiökouluihin, kaikille alueille. Ja toinen, että painotusten pitää olla sen tyyppisiä, että ne eivät ole niin kuin elitisoivia tai että sun pitää olla niin kuin harrastuneisuutta tai osaamista valmiiksi, vaan pitää olla kiinnostusta. Ja mä oon pohtinut sitä, että niin kuin mä en tiedä missä määrin tänä päivänä on valintakokeita, mutta mä oon hyvin voimallisesti peruskoulussa olevia valintakokeita ja testejä vastaan ollut, että mun mielestä pitää riittää se kiinnostus ja innostus lapsella ja niin kuin sitten vaikka arvotaan ne paikat sieltä. Ja kolmas seikka musta aivan oleellinen on se, että mikä tuli tässä puheenvuorossa esille, se, että meillä vanhemmilla on hyvin erilaiset sosiaaliset kyvyt tuntea ja tehdä valintoja, että meidän pitää niin kuin panostaa siihen, miten kaikilla vanhemmilla on tieto siitä, mitä se koulu on ja mitä koulussa tehdään ja mitä ne valinnat tarkoittaa. Tämä on se, mikä niin kuin myös elitisoi, että me osataan varmasti tehdä enemmän valintoja lastemme puolesta kuin monet muut vanhemmat. Et näistä rakentuu se, ja mun lähtökohta on se, että se lähikoulu on, pitäisi olla ja pitää olla se lähtökohta, johon mennään, ja perustellusta, vaan aivan perustellusta, aidosta syystä lähdetään hakeutumaan muualle, kun nyt on synnytetty vähän semmoinen ajattelu, että pitää vähän niin kuin muistakin syistä hakeudutaan. Pieni vuodetus, mutta kun mä oon 10 vuotta ollut opetuslautakunnassa, enää on niin mun sydämen asia, tämän peruskoulun puolustaminen, ja siinä ei ole kysymys maahanmuutosta, ja siinä ei ole kysymys mistä, vaan siinä on kysymys siitä, että miten me rakennetaan ja huolehditaan siitä, että kun meillä on ne korkeasti koulutetut osaavat opettajat, ja miten synnytetään se henki, se peruskoulu on sen koko asuinalueen sydän, että miten koetaan, että se on se meidän yhteinen koulu. Anni, ole hyvä. Kiitos tosi paljon tästä puheenvuorosta. Keskustelustakin varmasti näkee, että tämä todella on tosi tärkeä aihe. Ja ajattelen itse, että vaikka me ollaan monia asioita tehty Helsingissä hyvin, niin kyllä seuraavalle valtuustokaudelle mentäessä niin meidän kannattaa linjata tästä niin kuin koulujen kehittämisestä ja tasavertaisuudesta niin uudella otteella ja kunnianhimoisesti. Ja ehkä apulaisprofessori Kosusen puheenvuorosta niin erityisesti nostaisin tämän asian koulujen sisäisistä hierarkioista. Et mun mielestä se on semmoinen asia, mihin meidän kannattaa kiinnittää huomiota ja pohtia siihen ratkaisuja. Ja tässä on kyllä monessa samaa mieltä kuin Paavo, että esimerkiksi tämän painotuksen osalta, niin jos me haetaan siinä enemmän sitä, että se ei ole erotteleva, vaan enemmän jotain, mitä tarjotaan kaikille, niin se on varmasti yksi suunta, jota meidän kannattaa hakea. Ja ehkä semmoinen huomio vähän sitten Jussi Halla-ahonkin puheenvuoroihin liittyen, että haluan kuitenkin sanoa omasta ajattelustani ja ehkä sen, miten ymmärrän, että mitä nyt kasvatuksen ammattilaiset tai ne, jotka ajattelee niin kuin tasavertaista ihmisarvoa, että kaikki lapsethan ovat sellaisia, että he voivat oppia, kehittyä, tulla paremmiksi sosiaalisissa taidoissa ja tiedollisissa taidoissa. Ja tällaisesta niin kuin arvoperustasta ja ajattelutavasta mun mielestä meidän peruskoulu lähtee, että ei siitä, että aines on huonoa, vaan että lapset ovat upeaa aineesta, jolle peruskoulu opettaa paljon asioita. Sitten nostaisin esiin oikeastaan niin kuin peruskoulun molemmin puolin
sen, että varhaiskasvatus on tässä isossa roolissa. Tutkimuksen perusteella varhaiskasvatus tasoittaa koulupolkua, tasoittaa niitä eroja ja antaa erityistä hyötyä niille, jotka ilman varhaiskasvatusta aloittaisi koulun haparoivammasta asemasta. Ja siinä haluaisin, että me Helsingissä jatketaan sitä työtä, jota ollaan nyt tehty, että nostetaan varhaiskasvatukseen osallistuvien lasten osuutta kaikista lapsista. Ja se liittyy myös tähän kielitaitoon, koska silloin, jos varhaiskasvatusiässä oppii oman kielensä lisäksi suomen kielen tai ruotsin kielen, niin se peruskoulu on helpompi aloittaa. Ja sitten toisaalta on tyytyväinen siihen, että nykyinen hallitus on tehnyt tämän päätöksen toisen asteen tulemisesta osaksi niin kuin pakollista koulupolkua tai siitä koulupolkua, johon kaikilla on oikeus. Et mä uskon, että se myös muuttaa sitä peruskoulua, kun siellä ajatellaan, että hädintuskin tästä ei vaan voi selviytyä, vaan että kaikille tulee löytää myös se jatkokoulutus. Ja sitten ehkä ihan nopeasti kaksi huomiota vielä, että vihreiden aloitteestahan meille tällä kaudella tuotiin se, että kaikissa kouluissa Helsingissä ensimmäinen vieraskieli aloitetaan ensimmäiseltä luokalta ja nyt sitten toinen vieraskieli tulee kolmannelta luokalta. Ja mun mielestä tämä on sen tyyppinen esimerkki, jota meidän kannattaa hakea, että nämä niin kuin hyvät valinnat tulee kaikille, kiinnostavat valinnat, eikä niin, että ne ovat ikään kuin joidenkin erityisten koulujen ominaisuus. Ja sitten mun mielestä meidän täytyy myös tarkastella tätä oppilaaksi ottoaluetta ja sitä koulujen niin kuin sisäistä rakennetta sillä tavalla, että me saataisiin sitä tasavertaisuutta kouluihin. Ja varmaan se on sitten opetussuunnitelman ja kaikenkin tehtävä, että me todella niin kuin vanhempina myös sitten nähdään se koulu tasavertaisena paikkana, jossa sitten, että koululla on iso rooli purkaa niitä vanhempienkin ymmärtämiä hierarkioita. Kiitoksia. Ja nyt annetaan Sonja Kosuselle puheenvuoro. Miltä tämä kuulosti? No, kuten myös alustuksessa, niin aiheita on aika monia. Ne limittyvät hankalasti ja monimutkaisesti toisinsa, mutta kyllä tässä niin kuin mielestäni selvyyttä jonkun verran keskustelussa tuli ja myös sitä, että millä tavalla eri tavoin linjataan. Ehkä sellainen, mikä niin kuin mulle näyttäytyy tässä tärkeänä, on se, että oikeastaan kaikki te tavalla tai toisella sanotte, että tarveperustaisen tuen kehittäminen on tärkeää ja sitä on tutkimusperustaisesti kehitetty, kuten tässä Arhimäen puheenvuorossa tuli esiin, ja sitä on myös sen jälkeen arvioitu ja todettu, että se toimii. Näin ollen tietenkin kuntavaalien jälkeen olisi varmaankin hyvä sitten, että kaupungilla myös arvioitaisiin, kuinka paljon rahaa siihen voidaan laittaa, kuinka paljon siihen laitetaan nyt ja kuinka paljon siihen tulisi laittaa sitä tulevaisuudessa. Erittäin paljon kiitoksia ja vielä muistutuksena, että nyt positiivisen diskriminaation raha eli PD-raha eli tarveperustainen raha niin tarkoittaa kaikki samaa asiaa ja suurin piirtein sitä, että jaetaan kouluille enemmän rahaa, jossa on erityisen paljon tuen tarvetta. Tässä on tämmöistä koulutuspoliittista koposlangia käytetty. Sonja Kosunen, erittäin paljon kiitoksia. Me jatkamme nyt seuraavaan aiheeseen eli tutkimuksen ja yliopiston rooliin Helsingissä. Ja edelleen terveisiä täältä tiedekulmasta. Meillä on täällä meneillään pormestaritentti. Me ollaan käyty läpi nyt asumiseen liittyviä kysymyksiä, kouluun liittyviä kysymyksiä, ja sitten me oikeastaan palataan tänne niin kuin yliopistolle tutkimukseen ja osaamiseen. Ja tämän illan idea on tosiaan se, että meillä on tutkijoita täällä nostamassa esiin joitakin kysymyksiä, joista me sitten täällä keskustellaan. Vararehtori Hanna Snellman, sinun vastuulle täällä yliopistolla kuuluvat muun muassa kansainväliset asiat ja yhteiskunnallinen vuorovaikutus. Ja seuraavaksi tosiaan puhutaan osaamisen merkityksestä Helsingin elinvoimalle. Minkälaisilla ajatuksilla, Hanna, haluat pohjustaa tätä keskustelua? Kiitoksia ja hyvää iltapäivää tai iltaa kaikille. Oli tosi mielenkiintoista tuolta sivusta kuulla tätä käytyä keskustelua ja viimeksi, kun keskustelitte tasa-arvoisen koulutuksen merkityksestä, niin tämä hyvin minusta selkeästi liittyy tähän seuraavaan teemaan, eli osaamisen ja tutkimuksen merkitykseen Helsingin hyvinvoinnille ja elinvoimalle. On todella tärkeää, että meillä kaikki saavat osallistua ja kaikkien potentiaali on käytössä. Sillä voimme hyvällä tavalla hyödyntää sitä osaamista, joka syntyy korkeakoulutuksesta, tutkimuksesta ja TKI-toiminnasta. TKI eli tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminta. Helsinki on kiistämättä Suomen talouden veturi ja tämä meidän alueemme elinvoima perustuu osaamispohjaiseen talouteen. Aika hyvä lähtökohta
ehdokkaille sanoisin. Helsingin yliopisto puolestaan on kulu maailman 100 parhaan yliopiston joukkoon. Maailmassa on noin 17 000 yliopistoa ja Helsingin yliopisto 100 parhaan joukossa. Mä aina ihmettelen, että tällä väestöpohjalla olemme semmoiseen saavutukseen yltäneet, mutta niin me vain ollaan. Ja lisäksi meidän alueella on 9 muuta korkeakoulua ja satoja tuhansia korkeakoulutettuja ihmisiä ja paljon paljon nuoria ihmisiä, jotka haaveilevat Helsingistä opiskelupaikkana. Eli tulevaisuuden lupaus on suuri. Helsinkiin on siis keskittynyt suuri osa Suomen osaamisesta, koulutuksesta ja TKI-toiminnasta. Yliopisto ja kaupunki tekevät konkreettista yhteistyötä joka päivä, as we speak, niin kuin sanottaisiin englanniksi, tutkimuksen, koulutuksen ja TKI-toiminnan saralla. Minulla on tässä muutama esimerkki yhteistyöstä, jota Helsingin yliopisto ja Helsingin kaupunki tekevät. Viikissä olemme kaupungin kanssa perustaneet osaamiskeskittymän, joka ensi alkuun keskittyy ruokaan ja elintarvikkeisiin liittyviin innovaatioihin. Itämeren suojelun osalta on yhdessä kehitetty tutkimukseen pohjautuvia vesien suojelun keinoja. Meilahdessa lääketieteellinen tutkimus ja yhteistyö HUSin sairaaloiden kanssa edistää potilaiden hoitoa joka päivä. Lisäksi investoimme yhdessä Helsingin kaupungin kanssa osaamista tukeviin asioihin, muun muassa yrittäjyyden tukemiseen ja innovaatiokeskittymien perustamiseen. Yksi tapa edistää osaamispohjaista taloutta on osaavan työvoiman määrän lisääminen, ja siinäkin me teemme yhteistyötä kaupungin kanssa. Kansainvälisten osaajien houkuttelemiseksi työvoimapula-aloille ja yliopistolle tutkijoiksi. Pyrimme työllistämään täällä jo olevat ihmiset, esimerkiksi kansainväliset opiskelijat, jotta he myös jäisivät Suomeen halutessaan. Kaikki eivät halua jäädä, mutta ne, jotka haluavat. Tässä yksi osa sitä työtä, mitä Helsingin yliopisto tekee, on kehittää suomi vieraana kielenä ja ruotsi vieraana kielenä opetusta, jotta ne meidän kansainväliset opiskelijat, jotka ovat tulleet tänne tutkintoa suorittamaan ja tulevaisuutta rakentamaan, he työllistyisivät ja myös viihtyisivät paremmin. Ja lisäksi meillä on yritysten kanssa yhdessä rakennettuja mentorointiohjelmia kansainvälisille opiskelijoille, jotta heidän työllistymisensä olisi helpompaa. On tärkeää miettiä eri kulmista sitä, miten kaupunki ja yliopisto voivat parhaiten edistää sitä, että pääkaupunkiseutu on elinvoiva ja hyvinvoiva alue ja pystyy kilpailemaan myös muiden kansainvälisten metropolien kanssa osaamisesta ja osaajista. Se kilpailu on kova, ei ole itsestäänselvyys, että parhaimmisto jää Helsinkiin. Kansainväliset metropolit houkuttelevat osaajia. Ja näin ollen minulla on teille kysymys. Ja tämä kysymys kuuluu, millä uudella tavalla pormestarina kehittäisit tätä yhteistyötämme, siis Helsingin kaupungin ja Helsingin yliopiston, tai mihin asiaan haluaisit tässä tarttua, jotta lopputuloksena olisi kansainvälisesti erittäin kiinnostava osaamiskeskittymä? Olkaa hyvä. Kiitoksia, vararehtori Hanna Snellman. Aloitetaan tällä kertaa täältä keskeltä, eli Juhana Vartiainen. Mitä sanot? Kiitos. Pitäisikö minun nyt sitten löytää jotain nimenomaisia puutteita ja käyttämättömiä mahdollisuuksia, joita te ette ole vielä tulleet ajatelleeksi? Sellainen hyvin konkreettinen asia, jota olen viime päivinä miettinyt, on, että kun mä tiedän, että on kohtuullisen paljon tutkimusyhteistyötä yliopiston ja Helsingin kaupungin erityisesti virkaportaan kanssa. Tämä koskee nyt Aalto-yliopistoa, joka on kai muodollisesti Espoossa, mutta kuitenkin osa tätä pääkaupunkiseutua, niin olen miettinyt, että pitäisikö kaupungilla olla suorastaan jonkinlainen niin kuin tieteellinen neuvonantaja tai chief scientist tai yhdistettynä ehkä johonkin taloustieteelliseen rooliin, mene tiedä. Mutta aika paljon kiinnostavaa yhteistyötä tehdään, johon,
johon voi perehtyä sitten katsomalla niitä tutkimuspapereita, mitä tulee. Sitten mä ajattelen, olen miettinyt myös sitä, että kun tämä analyysi on minusta täsmälleen oikea, että sellaiset maat ja sellaiset kaupungit ja seudut kukoistaa, jotka kykenevät houkuttelemaan liikkuvaista lahjakaista nuorta ikäluokkaa kaikkialta, niin opiskelijoiksi ja töihin, niin tekevätkö nämä pääkaupunkiseudun kunnat tässä tarpeeksi yhteistyötä, että jokin sellainen effortti, että niin kuin kansainvälisesti, että tule töihin tai tule opiskelemaan tänne Helsinki Capital alueelle, niin olisiko semmoiselle tilaa, tehdäänkö tässä tarpeeksi, kun minusta tämä Suomen elinkeinopolitiikka on vanhastaan ollut niin väärän suunta tai toisen suuntaista kuin mitä nykyään tarvitaan. Että on ajateltu, että meillä on ihmisiä, mistä me kehitetään niille työpaikat. Mutta kun se nykyaikainen sen ajattelun pitäisi olla, että miten me kilpaillaan ihmisistä, ihmiset on se resurssi, joka luo vaurauden, eritoten nämä liikkuvat nuoret, hyvin koulutetut. Ja meidän lähtötilanne valtakunnallisestihan ei ole sillä tavalla ruusuinen kuitenkaan. Et mulla on se käsitys ainakin muutaman vuoden takaa, kun tätä on katsonut, että Suomi joka vuosi menettää enemmän poismuuton vuoksi korkeakoulutettuja kuin mitä tänne päin tulee. Eli kaikki tällainen attraktio, houkutteluvoima, niin sen pitää kohdistua myös meidän omiin nuoriin, jotka tietysti hyvin koulutettuina haluavat käyttää globaalin talouden ja unionin mahdollisuuksia hyväkseen ja lähteä töihin tai opiskelemaan maailman metropoleihin. Mutta hyvin konkreettisesti, jos me voitaisiin jotain tehdä Helsingin kaupunkina, että saataisiin paljon enemmän kansainvälisiä opiskelijoita Helsingin yliopistoon, niin kaikkeen sellaiseen pitäisi satsata. Kyllä heistä osa tänne jää ja se toisi yliopistolle voimaa ja Helsingin kaupungille voimaa, siis kaupunkina ja kansalaisyhteiskuntana. En osaa nyt heti sanoa, mitä kaikkia keinoja siinä olisi, mutta ja varmaan pitäisi vaikuttaa valtiovaltaan päin, mutta sehän olisi oikea tie. No niin, nyt tässä melkein jo perustettiin tiedepäällikön paikka Helsingin kaupungille. Muita ehdotuksia. Anni, ole hyvä ja otetaan koko kierros. Mä näen, että on tosi tärkeää, että me yhdessä yliopiston kanssa, niin Helsingin yliopiston kuin Aallon, kun sitten tarvittaessa muidenkin korkeakoulujen kanssa, niin että me yhdessä vaikutetaan kulloisenkin maan hallitukseen. Ja kyllä mun mielestä niin kun tämänkin kysymyksen niin kun ytimessä tietenkin on myös se, että meillä on riittävä yliopistojen rahoitus ja riittävä tiederahoitus, että ihmiset tulee tänne ja lahjakkaimmat tutkijat tulee tänne, jos täällä on niin kun fasiliteetit tutkia ja resurssit tehdä sitä niin kun perustyötä, perustutkimusta. Ja sitten toinen asia, jossa mun mielestä me tarvitaan, ja tämän hallituksen ohjelmassa on hyvin kirjattu tästä työperäisestä maahanmuutosta ja siitä sen helpottamisesta, että siinä meidän täytyy olla aktiivisia hallituksen suuntaan, että me katsotaan, että ne uudistukset viedään loppuun asti, ja toisaalta siinä on sitten meillä kaupunkina myös tekemistä, että tänne olisi helpompi tulla, on se sitten kysymys siitä, että me kerrotaan meidän vahvuuksista, joita välttämättä ei tunneta niin hyvin kuin vaikka Tukholman tai Kööpenhaminan, ja sitten toisaalta, että me tehdään oma osamme vaikka siitä, että ihmiset kokee turvalliseksi tulla tänne, että löytyy erikielisiä päiväkotipaikkoja. Sitten mä näen, että tällä on iso rooli siinä, ja uskon, että ne niin kuin nuoret sukupolvet, jotka liikkuu ja etsii sitä paikkaa opiskella, etsii sitä kotikaupunkia, niin mä luulen, että heitä Helsingin yliopistossa ja myös Helsingissä viehättää se, että tämä on paikka, jossa voi tehdä asioita, joilla on merkitys, niin kuin myös syvempi merkitys ihmiskunnan tulevaisuuden kannalta. Ja sen takia ajattelen, että tosi laajasti ottaen oli kysymys sitten ilmastonmuutosta, ratkovista ratkaisuista, kiertotaloudesta tai siitä, että millä tavalla me niin kuin ihmiskuntana kehitetään empaattista ja tasavertaista kasvatustiedettä ja tämän tyyppisiä asioita, niin mä uskon, että näillä, että ihmiset haluaa tehdä parempaa maailmaa, niin se on myös sellainen asia, joka voi olla Helsingin vahvuus ja tämän korkeakoulu yhteisön vahvuus. Kiitos. Paavo Arhimäki, pitääkö PK-seudusta tulla maailman kiinnostavin osaamiskeskittymä? No totta kai pitää tulla, ei kai me kukaan ole siitä eri mieltä, mutta jos kuitenkin otetaan pieniä askelia ja joitain ajatuksia,
No ensinnäkin niin kun osahan niistä on semmoisia, joita ei Helsingin kaupunki tee, vaan valtio tekee, ja Helsingin kaupungin pitää olla aktiivinen valtion suuntaan. No mä nostaisin ensimmäisenä se, että edelleen ne, jotka on tullut opiskelemaan tänne ja jotka olisi jäämässä tänne työskentelemään, niin tämä työlupakysymys ja oleskelulupakysymys, niin on, me menetetään paljon lahjakkuuksia ja paljon osaamista sen vuoksi, että ihmiset joutuvat muuttamaan pois maasta opiskelujen valmistuttua. Tämä pitäisi saada ehdottomasti kuntoon. No toinen kysymys on sitten se, että tuut sitten opiskelemaan tai tutkimaan, työskentelemään yliopistolla, niin monestihan se ei ole vain yksi ihminen, vaan se on perhe. Et kysymys siitä, että miten niin kun puolisot niin kun pystytään huomioimaan, miten heille löytyy työtä, miten helposti tulla mukaan yhteiskuntaan niin kun oleskelutyölupien suhteen, ja lapsista, että miten lapsille löytyy päiväkotipaikkoja, koulupaikkoja, ehkä mahdollisesti vieraskielisiä. Et se on niin kun sellainen asia, jonka eteen taas Helsingin kaupunki pystyy tekemään niin kun töitä, että on ne palvelut, joita me tarjotaan, on sen tyyppisiä, että ne kohtaa myös niitä, jotka haluaa tulla tänne opiskelemaan, tutkimaan, työskentelemään niin kun kansainvälisessä yhteisössä. Ja sitten vielä nostaisin sellaisen konkreettisen asian, että muualla tehtyjen tutkintojen hyväksi lukeminen, joka vaikuttaa myös siihen, että tavallaan me ollaan hirveän huonoja suomalaisessa yhteiskunnassa edelleen niin kuin käyttämään kaikkea sitä osaamista ja kokemusta, mitä ihmisillä on, jotka tänne muuttaa sillä, että meillä ei ole riittävän niin kuin notkeita ja nopeita ja käteviä kanavia osoittaa se, että tutkinnot, niin kuin, että jos niihin tarvitaan joitain palasia niin kuin Helsingin yliopistossa tai jossain muussa yliopistossa, korkeakoulussa, että saadaan vastaamaan sitä, mitä täällä vaaditaan. Että meillä on paljon korkeasti koulutettuja tänne muuttaneita ihmisiä, jotka eivät pysty käyttämään sitä omaa osaamistaan, niin tämän kehittäminen, ja se on myös usein niin kuin myös puolisoiden kysymys, että minkä tyyppistä työtä täältä voi saada. Että tässä joitain sellaisia niin kuin konkreettisia ajatuksia siitä, jotka osa on niin kuin kaupungin toteutettavissa, osa sellaisia, mitä meidän pitää tehdä valtion suuntaan, jota itse yritän esimerkiksi tällä hetkellä eduskunnassa tehdä, joka voisi helpottaa tätä tavoitetta. Kiitoksia. Nasima Razmyar. Kiitos. Varmasti tässä olemme aina tienneet ja ymmärtäneet tieteen merkitystä ja tutkimuksen merkitystä, mutta kyllä se on jotenkin ilahduttava, että jokainen helsinkiläinen, jonka käy sen rokotteen ottamassa, niin se seuraava lause on, että kiitos tiede ja kiitos siitä, että maailman voidaan pelastaa tutkimuksen ja tieteen kautta. Minusta on erittäin oleellinen ja tietenkin itse yhtä lailla yhdyn siihen, että Helsingin tärkeimpiä tehtäviä on huolehtia siitä, että meidän tutkimuspohja, erityisesti Helsingin yliopiston rahoitus, pysyy vakaana ja hyvänä. Ja siinä tietenkin kaikenlainen edunvalvontatyö on erittäin tärkeää. Helsingin kaupunki ja yliopistohan tekee varsin hyvää yhteistyötä tällä hetkellä niin kaupunkitutkimuksen kautta kuin sitten meidän eri kampusten kautta, ja mä itse vahvasti uskon siihen, että kaupunkihan on nimenomaan alusta ja erinomainen alusta tutkimustyölle, ja meillä pitää olla erilaisia pilottihankkeita, nopeita, pitkän aikavälin, kaikenlainen joustava tekeminen ja yhteistyö on tässä oleellista ja tärkeää. Mutta mä itse lähden siitä, että pormestarina minä haluan, että Helsinki olisi Pohjoismaiden startup-keskittymä. Kyllähän meidän pitää pyrkiä nostamaan tavoitetasoa ja uskoa siihen, että tänne halutaan tulla, tänne halutaan muuttaa, tälle halutaan tulla tekemään töitä ja nostaa myös sitä kunnianhimon tasoa. Tällä hetkellä valtiotasolla tietenkin on käynnissä tämä lainsäädäntötyö, joka on tietenkin lupaprosessien osalta, mutta eihän se kädenkäänteessä synny, että ihmiset yhtäkkiä tulevat tänne ja muuttavat ja tuovat perheensä, vaan minkälaisen palvelulupauksen Helsinki kaupunki antaa. Ja tässä yhteydessä mä pitäisin erittäin tärkeänä tulevan valtuustokauden niin kuin tärkeitä tavoitteita nimenomaan tämän ulkomaalaisen osaajatyövoiman houkuttelemiseksi. On varmistettava, että meillä on riittävästi koulupaikkoja, erityisesti englanninkielen opetusta. Se ei tarkoita uusia englanninkielisiä kouluja, vaan nimenomaan englanninkielisiä luokkia, koska onhan se käsittämätön tilanne, että jos tänne lupaprosessi hoituu ja saattaa hoitua muutamassa kuukaudessa, mutta koulupaikkaa joutuu odottamaan sen vuoden verran.
Ja tässä toivon ketteryyttä ja nopeutta. Ja mä uskon, että meillä on kaikki valmiudet. Helsinki on monella tapaa houkutteleva kaupunki. Marja 01 osoittaa sen, että meillä syntyy uutta. Meillä on hautamoita. Täällä on paljon niin kuin pinnalla hyvää tapahtumassa, mutta erityisesti niin kuin kaupungin näkökulmasta toivon, että juoksua pystymme parantamaan. Kiitoksia. Jussi Halla-aho. Monissa puheenvuoroissa on korostettu mielestäni vähän turhankin yksipuolisesti sitä, miten Helsingin kaupungin tai Helsingin yliopiston pitäisi palvella tänne tulevia ulkomaalaisia opiskelijoita. Itse näkisin pikemminkin, tai ainakin sen rinnalla, Helsingin yliopiston tehtävän tällaisena laaja-alaisena kansallisena sivistysyliopistona, joka palvelee tämän kansan sivistyksellisiä tarpeita ja edustaa täällä korkeinta tavallaan sivistyksellistä perintöä ja vie sitä eteenpäin. Valmistuin itse jo 20 vuotta sitten ja väittelinkin 15 vuotta sitten, mutta olen sen jälkeenkin kyllä erilaisten käyttöliittymien kautta seurannut tätä Helsingin yliopiston kehitystä ja joitakin masentavia kehityskulkuja voi havaita, joista tärkein on se, että monissa entisillä laitoksilla, nykyisissä oppiaineissa tuntuu, että professorin tärkeimmäksi ominaisuudeksi on noussut verkostoituminen ja kyky kerjätä rahoitusta jostakin siihen toimintaan. Mä olen erittäin huolissani siitä, mitä tällaisten perussivistävien aineiden perusrahoitukselle on tapahtunut. Se ei ole missään tapauksessa riittävää eikä takaa jatkuvuutta sille työlle. Vähemmän pitäisi juosta erilaisten trendien perässä tutkimusrahoituksessa tai ylipäätään tutkimustoiminnassa. Toinen asia, josta olen huolissani, on tämä niin kuin englannin kielen uiminen sekä opetukseen että tutkimukseen että jopa yliopiston sisäiseen viestintään. Onko tässä sitten ihmisten pätemisen halua tai mitä siinä on takana? En oikein tiedä mistä se johtuu, mutta sitä on masentavaa seurata, kun ajattelee, miten pitkä taistelu käytiin aikanaan tässä maassa, jotta ihmisillä oli oikeus saada korkeinta sivistystä ja opetusta omalla kielellään. Ja mitä tulee ulkomaisiin osaajiin, niin itse näkisin, että mieluummin houkutellaan ihmisiä, siis osaajia, laadukkaalla koulutuksella, laadukkaalla tutkimuksella kuin maksuttomalla tai de facto maksuttomalla, toisin sanoen stipendein kompensoidulla opetuksella, koska se ei välttämättä sitten ole samanlainen houkutustekijä kuin niissä maailman huippuyliopistoissa, jotka todella kilpailee lahjakkuuksista. Luulen, että tämä englanninkielisen opetustarjonnan lisääminen tai vaikka englanninkielisten päiväkotipalvelujen tai minkä tahansa englanninkielisen palvelun tarjoaminen tänne tuleville ihmisille vie ihmisiltä kannusteen opetella suomea, mikä vaikuttaa aivan ratkaisevasti heidän mahdollisuuksiinsa työllistyä tänne. Ja pidän täysin selvänä, että jos ihmiset eivät löydä työpaikkaa täältä puutteellisen kielitaidon vuoksi, niin he lähtevät sen koulutuksensa kanssa jonnekin muualle. Hyvät ystävät, otetaan erittäin tiiviit kommentit, koska me halutaan vielä sitten kuulla Hannaan. Asima, ole hyvä sitten, Anni. Minusta tämä on tietenkin erittäin masentavaa kuultavaa, että toisaalta halutaan houkutella osaajia, mutta toisaalta ei sitten luoda niitä mahdollisuuksia, jotka kuitenkin tulee sen perheen kautta. Ja eihän se, että me lisätään englanninkielisten palveluiden määrää, niin eihän se ole pois meidän suomenkielisistä palveluista päinvastoin tai ruotsinkielisistä. On paljon tärkeämpää, että ihminen saa asiansa hoidettua kuin se, että on se sitten digitaalisesti tai paikan päällä, kuin se, että sitten joudutaan vartavasten odottamaan. Mutta että ehkä tätä ei tämän enempää tarvitse edes kommentoida. No, mä oon Jussi Halla-ahon kanssa kyllä samaa mieltä siitä, että on tosi tärkeä kysymys, että meillä on sen niin kuin perustutkimuksen ja opetuksen resurssit, että niihin kiinnitetään huomiota ja että se olisi pitkäjänteistä ja että tieteen tekemisen ei tarvitsisi olla härdelli, vaan että asioihin voisi keskittyä. Ja pidän myös tärkeänä, että suomi pysyy tiedekielenä. Mutta sitten asian toinen puoli on se, että tiedehän on aina ollut kansainvälistä ja totta kai me tarvitaan ne niin kuin moninaiset yhteydet ja me tarvitaan paljon muitakin kieliä kuin englannin kieltä niiden tieteellistä verkostojen ja yhteisöjen ylläpitoon. Ja sitten taas tästä niin kuin kaupungin näkökulmasta, joka musta liittyy kuitenkin siihen, että me ylipäätänsä oltaisiin sellainen paikka, johon kiinnostaa
tulla, niin silloinhan kysymys on kokonaisista mahdollisuuksista. Ja meidän yritysten kannalta tässä on kysymys mun mielestä siitä, että Suomessa työikäisten ihmisten määrä vähenee, ja jos me halutaan, että yritykset täällä pystyy menestymään, niin niillä täytyy olla mahdollisuus rekrytoida myös ihmisiä, joiden tausta ja juuret on jossain muualla. Juhana, oikein lyhyesti. Kyllä, siis yliopistokaupungit on menestyksen ehto valtakunnalle, mutta mä oon, vaikka kaikki puhuu kauniisti yliopistoista, niin mä oon yliopiston ja korkeakoulujen resursseista kuitenkin aika huolissani, kun kestävyysvaje on mitä on ja säästötarpeet tulee olemaan tällä vuosikymmenellä hirmuiset ja yliopistoilla ei ole traktorimarsseja tai painostuskeinoja. Tämä tilanne on paljon huolestuttavampi ja silloin yksi niin kuin radikaali ajatus, mä en tiedä onko tämä monen mielestä aivan hullu, mutta pitäisikö Helsingin kaupungin mennä mukaan pääomittamaan Helsingin yliopistoa? Onko tämä ihan mahdoton ajatus, sitä voitaisiin miettiä? Juuri vähän ennen kuin lähdemme traktorimarssille, niin kysymme, että oliko tämä aivan todella radikaali ajatus. Hanna Snellman, minkälaisia ajatuksia tästä kierroksesta? Ole hyvä. Siis tämä oli niin innostava kierros, että usko yhteiseen tulevaisuuteemme on vahva. Ja vaikka mä puhun Helsingin yliopiston vararehtorina ja Helsingin yliopistona, niin haluan korostaa, että koko korkeakoulusektori on tietenkin tärkeä. Tämä pääkaupunkiseudun korkeakouluyhteistyö on tärkeää. Että se, jos Aalto pärjää, niin se on ihan hyvä myös Helsingin yliopistolle. No, Helsingin yliopiston visio, en tiedä kuinka moni teistä tuntee Helsingin yliopiston visio, mutta se on maailman parhaaksi. Ja minusta se on niin upea visio, koska siinä on se kaksoismerkitys, että me yhtäältä halutaan kuulua siihen maailman parhaimmistoon ja me ihan oikeasti, ihan aidosti kilpaillaan maailman huipuista ja me saamme niitä maailman huippuja tänne. Mutta totta kai se vaatii työtä meiltä kaikilta. Ja sitten siinä toinen kaksoismerkityksessä maailman parhaaksi, että me halutaan toimia maailman hyväksi. Ja se on yksi, niin kuin tässä tuli esille, se on yksi houkuttelukeino. Kyllä nuoret ihmiset haluaa parempaa maailmaa. Ja he eivät halua sitä välttämättä ainoastaan kansallisvaltion rajojen sisälle, vaan kyllä siinä on se globaali näkökulma. Helsingin yliopiston arvot on tässä vastikaan määritelty ja sivistys on yksi niistä arvoista. Ja kyllä Helsingin yliopiston sivistyksen lippua liehuttaa hyvinkin korkealla. Me ilman muuta se vakaa rahoitus olisi se keino. Niin kuin tavallaan se on meidän elinehto, että täytyy olla pitkäjänteistä rahoitusta. Ei voi olla, niin kuin sanomme, hankehumppaa, että joka asiaa varten täytyy erikseen hankkia rahat. Kyllä yliopiston täytyy pystyä niin kuin luottamaan siihen, että se rahoitus säilyy. Mutta rahoituksen hakeminen on tutkijoille kyllä ihan arkea aina ja haluttua arkea. Ei se ole pelkästään niin kuin trendejä eikä mun mielestä yhtään sitä, vaan kyllä uudet asiat tarvii jonkun rahoituskierroksen ja tutkijat usein tykkääkin siitä rahoituksen hakemisesta. Erittäin paljon kiitoksia tästä puheenvuorosta ja koko tästä tilaisuudesta. Hyvät ystävät, olemme lopussa. Erittäin paljon kiitoksia ensinnäkin tutkijoille ja yliopistoväelle. Kiitos, että laitoit itsenne likoon ja tulitte tänne puhumaan näistä tärkeistä asioista liittyen asumiseen, kouluun ja sitten yliopistoon. Kiitos poliitikoille ja päättäjille, että tällaisena kesäisenä iltana vietitte meidän kanssa täällä aikaa ja muistiinpanoja on tehty ja sitten voitte tutkailla näitä sanoja sydämissämme. Demokratian kunnia kansalaisia ovat ehdokkaat. Ja hyvä yleisö, kiitos, että olitte kuulolla. Ja nyt ei muuta kuin äänestämään ja pysytään kaikki terveinä. Kiitos oikein paljon.